Oh yeah. Tervetuloa Nyyssiksen analyysiin. mainokset pois. Tämä on siis, kyseessä on SKL:n kehorakennuskisat yleinen sarja, jota nyt tässä analysoidaan. Tämähän tapahtui viime viikonloppuna, lauantaina, olisiko päivä se nyt olikaan, 19. päivä ja syyskuuta 19.9. ja kyseessä on siis kehorakennuksen Suomen mestaruuskisat tuolla kulttuuritalolla, jossa oli vähän rajoitetusti lippuja, mutta sinne tuli noin kuin 500 ihmistä katsomaan kisoja ja tämähän striimattiin sitten pakkotoisto.comin sivuilla, tai siis tuolla pakkotoisto.comin YouTube-kanavalla, ja siellä oli hurja määrä katsoja, eli 6000 katsojaa. Ja tässä nyt on kyseessä yleinen sarja, jota mä nyt tässä katson läpi ja heitän omat kommenttini ja fiilikset kisoista. Itse asiassa pääsin katsomaan ihan pikaisesti siinä alussa, ennen kuin sitten joudun poistumaan työmaalle ja nyt tässä tälleen jälkikäteen käydään läpi ja katsotaan tätä kisaamista. Tässä on ilmeisesti, mikähän sarja tässä nyt on meneillään. Tämä näyttäisi olevan niin kuin Heinosen Tommi ja mitä kaikkea tässä on. Ja järkyttävä määrä väkeä. Olisikohan tämä nyt, mikähän sarja tämä nyt on, kauhean kokoisia äijä siellä ainakin ja hirveä lainappi. Nyt en muista tai tiedä, että mistä tämä lähti, tämä SKL yleinen sarja. Ja sinne äijää tulee vertailuun. Ja nämä on siis, tämä on ilmeisesti alkukilpailua. Tässä on vain raskas sarja. Raskas sarjasta, kun tämä nyt lähtee liikkeelle. Se lähtee aina pienemmistä sarjoista. No katsotaan, mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Tuossa näkyy ainakin Matias Niemi vasemmalla ja kaverit on ihan nätistä. Mä nyt en tunnista tietenkään kaikkia, vaan niin puupää, etten muista. Matias Niemellä ainakin näyttää olevan erittäin nätti kuosi hyvässä iskussa. Nätti kunto. Ja Matias oli ottanut kyllä melkoisen massan itselleen lisää, kun on alle 90 kisannut aikaisemmin. Mutta nyt on siis plus 90 ilmeisesti tässä meneillään. Ja ei nyt kuulu mitään selostuksia tuolla taustalla, koska tässä nyt on pelkästään tätä meikäläisen höpötystä ja mikä ilmeisesti noita joutui mutettaakin sitä musiikkia, kun YouTube taas lyö copyrightia kehiin. Mä tiedän, siellä on makea toi tämmönen kierto tuplat edestä. Siellä on ihan nätinnäköistä puosia kaikilla. Mä tiedän, nyt selkeästi näyttäisi olevan kireimmässä kunnossa, ainakin tästä alkuvertailusta. Nättiä siirtymiä. Tuossa pitää muistaa olla aina sen verran kuitenkin valmis, että ehtii tehdä sen posen, niin kun käsketään siirtymään seuraavaan asentoon. Siellä on nättiä keskivartaloa vasemmalla. Se vähän vakuumikin heitetään sinne, joka on tämmöinen niin sanottu statementti, että vatsa pysyy kurissa ja keskivartalo on hallinnassa. Ja tämä on ilmeisesti kyllä nyt ihan tätä niin sanottua, niin tämä on varmasti kuule eliminaatio, mikä tässä on meneillään. Eli kisaajia on niin paljon, että joudutaan eliminoimaan. Tästä nyt ainakin tunnistan Heinosen Tommin keskeltä, Kimmo Niemi toinen vasemmalta, ja oliko tämä nyt tämä Pappa Piipparinen somenäkyvyys niin on tuolla ihan vasemmalla. Ja olisiko tässä nyt sitten sen tiedon tuloksista, että tämä Kemppaisen Jarkko vai Jarno, Jarkko Kemppainen, joka on tuossa toinen oikealla, niin ilmeisesti voitti nämä kisat. Vähän niin kuin tuli puun takaa.
kaveri. Kukaan ei osannut ilmeisesti odottaa. Mielenkiintoista nähdä nyt, minkälaista fysiikkaa tässä on. Tässä nyt, jos mä nopeasti pysäytän tämän kuvan, niin näette kun mä selitän tässä, varmaan tämä kursorikin näkyy, niin Tommi vetää sen klassisen vatsat tiukkana, eli ei avaa jos tässä nyt vieressä tämä kemppainen, niin tekee posen tämän tuplatilasta vähän eri tavalla. Eli se vetää niin kuin hapet täyteen keuhkoja, tai aina ottaa happea, nostaa kädet ylemmäs, avaa latsit enemmän, ja siinä posessa ei tietenkään vatsalihakset samalla tavalla näy, kuin sitten taas tässä Tommin posessa. Tommi posettaa selkeästi enemmän tuomareille, eli ei käännä käsiä enemmän ulkokiertoon, takakiertoon, siis että nostaisi, kääntäisi näitä koko käden asentoa tuonne taaksepäin. Ja silloin tietysti luukki on parempi sinne tuomareille päin, koska se näkyy tuolta. Ojentajat näkyy ja hauekset näkyy sinne paremmin, mutta taas yleisön päin se vähän lyö flätiksi noin hauekset. Kimmulla taas on just enemmän auki ja kiertoa enemmän, niin se nostaa haueksen huippuja. Tämä on siis tämmöinen tyyli miten voi muutamalla eri tavalla poseerata tuon tuplat edestä. Tomilla on nätti kunto. Tuossa nyt kemppaisen vieressä, niin tietysti varmaan massaero on jonkin verran. Täällä on valtavan kokoiset jalat tällä herralla. Kädet taas sitten hieman näyttäisi olevan pienempää kaliberia versus jalkaosasto, että tuonne yläkertaan kaipaisi käsien osalta massaa lisää, niin saisi vielä kovemman paketin. Vapalla on hieman, näyttäisi olevan hieman nestettä, vai olisiko jopa ihan rasvaakin. Jaloissa ei erotu lihakset. Kimmo oli melko kireässä kunnossa kyllä. Mutta ikäkin herralla alkaa olla jo, kuten Tommillakin jo melkoisesti, niin siinä on kova paikka olla noiden nuorten kollien kanssa, kun siellä on nuoruus ja kireys. No siinä on sitten taas tässä toinen vasemmalta, niin tämä pikkarainen, joka on melko kovissa massoissa ja erittäin siistissä kireydessä. Kädet paksut, jalat paksut, keskivartalon hallinta hyvä. Toi käsi saisi olla vähän alempana, se oli vähän liian ylhäällä siinä. Anatominen sivulta asennossa. Selkä on paksu ja nätti. Ja näissäkin asennossa tässä nyt näkee sen, että pikkasen käännetään. Tämä herra on, tällä on hyvän näköinen fysiikka, mutta ehkä hieman levotonta toi liikkuminen tuossa. Tuommoisia rintalihaksen pömpyttelyitä ja päänkääntämisiä ja sellaisia ei tarvitse olla siellä. Eli se pitäisi niin kuin loksahtaa se asento paikalleen. Tuossa taitaa olla Mick Frondelius, jonka posia ehdittiin hieman chiigailemaan tuossa muutama päivä ennen kisoja. Siinä on nätti asento rintasivulta. Siirtymiä kannattaa aina harjoitella. Siinä vähän vispaa jalka. Eli mahdollisimman rennosti ottaa, eikä liikaa jännittämistä, niin ei tuu semmoista levotonta. Mikillä on mahtava toi pose. Vähän semmoinen kiertävä. Ja siinä näytetään vähän hauista, niin saa tehdä. Se on hyvä. Ollaan koko aika. Ne kaikki sekunnit, mitä ollaan lavalla, niin ollaan siellä. Ja nyt tosiaan, niin kun nähtiin, niin vähän vatsa pömpötti, niin jokaisessa kohdassa, kun kävellään sivuttaa ja tehdään jotain muuta kuin poserataan, niin aina tulisi pitää keskivartalo tiukkana. Tuomarit ja yleisö kaikki ja kuvat, kamerat, valokuvat näyttää karun totuuden sitten, jos ei pidä itseään tiukkana patsasmaisesti koko sen ajan, kun siellä ollaan. Tässä on vähän monennäköistä sakkia tässä vertailussa. Nämä on siis eliminaatio. Ihan siinä oli Charles meinas kääntyy vähän väärään suuntaan. Siinä on ihan siistin näköinen kaveri, toi vasemmanpuolimainen. Tässä nyt nähdään selkeästi, nyt jos poseerauksista jotain voi sanoa anatomisista, niin
Tässä avataan latsit, eli lavat on auki, kun taas tässä kohtaa lavat menee kasaan. Eli näkee selkeän eron, miten niin kuin selkä ei aukea, kun esimerkiksi näillä muilla. Että tässä niin kuin selän avaaminen, eli se selän kontrolli ja lapojen avaaminen, latsien aukaiseminen on yksi iso elementti siinä, että vaikka liha olisi kuinka paljon tuo selässä, mutta kun sitä ei poseeraa oikein, niin se näyttää sitten hieman pienemmältä. Eli tässä niin kuin poseerataan itsensä niin kuin parikymmentä kiloa kevyemmäksi ja täällä taas sitten poseerataan itsensä isommaksi. Eli tuo poseeraus on se tosi tärkeä elementti kehorakennuskisoissa, että pitää osata tuoda itsensä oikealla tavalla esille, mahdollisimman ison näköisesti esille. Niin se vaan menee. Jalkoja pitää muistaa jännittää. Joka kohdassa. Jaha, mitä siinä tapahtui? Charles lähti pois. What? Mitähän siinä tapahtui? Täytyy sanoa, että tällaista en ole kyllä nähnyt ennen. Vastaavaa en ole nähnyt. Siinä otettiin mies pois lavalta. Kutsuttiin pois. Weird. Let me tell you, this is weird. No niin, tuplat takaa. Siinä poseerataan hieman kädet kyllä liian ylös. Kun on pitkä torso, niin se vielä pidentää torso. Eli kädet alemmas olisi ehdottomasti pitänyt laittaa. Siinä on tiukka keski. Vartalo nättiä säijettä heittää. No niin, ja sitten seuraavaa kehiä. Tuleeko täältä vielä? Tämä oli siis ilmeisesti eliminaatio. Mennään eteenpäin. Siinä. Mitäs täällä nyt oikein mietitään? Joo, tässä nyt on silleen, en mä nyt meinaa katsoa niin kuin ihan jokaista kohtausta tässä. Koska tämä on erittäin pitkä ja mä yritän ottaa tämmöisen koosteen tästä. Nyt tuli mainos. Mainoksia. Tämä on tätä YouTubea parhaimmillaan. No niin, takaisin kisaan. Tervetuloa takaisin. Nyssiksen analyysi. Siinä Kimmo ottaa poseerausta nyt. Siinä näkee, että Kimmolla on kyllä kireys. Tietysti Kimmon fysiikka niin vaatisi hieman tuunaamista. Takareisi ei pääse rennoksi. Siinä vähän ottaa takkiin sitten tuossa poseerauksessa, kun pitäisi saada se takareisi. Savolaisen Marko on näyttänyt se hyvin, se takareisi rentona, niin se näyttää isolta. Se on jännä toi kääntyminen, kun siinä tällä kaverilla, kun se vähän niin kuin otti kisapöksyistä kiinni siinä samalla, kun kääntyi. Tai oliko se sitten, no siinä oli sentään jonkinnäköistä kääntymistä niin, ja siirtymää, niin siirtymiä tarvitaan kyllä aina poseissa. Jaha. Jatket otettiin pois lavalta. Ja nyt siis kehorakennuksen miehet yleinen 70 kiloa. Tässä alussa oli siis säännöissä on se, että käydään esiintymässä niin sanottu, tehdään muutamat poset tässä musiikin tahtiin. Ja mitä siinä näkyy? Siinä on 70 kiloa. Nyt en muista nimiä, että olen pahoillani näiden nimien osalta. Kun en muista. Ja en seuraa niin tarkkaan, että tietäisin aina, kenestä on kyse. Numero 16 kisaa. Siinä on jalat vähän pehmeät. Käsiin saisi olla vähän enemmän kokoa. Seuraava. No niin, siinä on jalkoissa vähän enemmän sviippiä tuolla kohdalla. Ja vähän enemmän kireyttäkin näkyy. Selkä näyttäisi olevan aika nätiskuvaisessa. Hyvin lohkee. Tässä kohtaa toki tässä on tämä poseeraustekninen juttu, että jännitetäänkin alaputkia vai ei, mutta palataan siihen myöhemmin. Selkä oli kyllä lohkes nätisti, oli nätti, siisti, kuosi. Otetaan seuraava herra sinne. Ei kun tässä olikin vain kaksi kisaajaa, okei. What the hell, 70 ilmeisesti. Oli 70 oli ilmeisesti niin, kuin, niin sanottu tynkäsarja. Joo, siinä oli siis Ron Lindholm, mä löysin tätä.
menin Metallisydämen sivuille. Metallisydän on siis tämmöinen bloggaaja, erittäin mukava tyyppi, hieno mies, niin on laittanut tuloksia tänne siististi, niin Ron Hill, Lindholm ilmeisesti voitti, eli se oli tuo kireempi kaveri noista, ja Marko Sankala oli tämä toinen herra näistä, ja siinä ne vertaillaan nytten kaksi kisaajaa. Se on tietysti aina vähän semmoinen tylsä juttu, kun ei ole enempää kisaajia, mutta minkäs sille voi, kun alle 70 kilon miehiä ei saa lavalle enempää. Siinä on kyllä erittäin nätti kuosi tuolla Ron Lindholmilla, eli toi selkä on kyllä, niin kuin tässä on niin kuin selkeästi massiivinen ero kireydessä ja fysiikassa, että oli vähän selkeä läpihuutojuttu tälle vasemmanpuolimmaiselle. Selkeä voitto tälle. Tässä ei niin kuin oikein kurja vaan, ettei ole kisaajia tuon enempää. Sitten tulee seuraavia herroja. Oho, sä hyppäsin vähän eteenpäin. Olisiko 80 nyt sitten? Tässä vähän pehmeyttä on alakerrassa. Ihan nätti malli kyllä. Ihan nätisti poseeraa, mutta nadisti on vielä kunto vajaa. Jalkoihin ehdottomasti kireyttä. No, sanotaan näin, että koko kroppa on kireyttä lisää. Että olisiko 8 viikkoa vielä? Jos olisi repinyt kuntoon 5-8 viikkoa, niin huomattavasti kovempi kuosi. Että ei siellä lihaserottuvuus on aika lailla. Lihaserottuvuutta saisi parantaa kyllä. Ja, no siis ihan puhtaasti rasvaahan siinä kehossa näyttäisi olevan. Siinä on joku nuori kaveri. Suht pitkä ilmeisesti. Lihasmassaa tietty lisää, mutta pitkille kavereille tai pidemmille kavereille se on aina tuottaa hieman tuskaa. Varsinkin jos on pitkä, niin silloinhan se vaatii sitten enemmän lihasmassaa ja alle 80 kilon sarja voi olla. Voi olla sitten semmoinen sarja, että siinä ei kauhean pitkään pysty olemaan, jos jaha. Jos lihasmassa tulee lisää, niin kyllä se vaan vaatii sitten isomman painoluokan. Siinä on esimerkiksi leimaa melkoisesti kaverille ja se tekee semmoisen sotkuisen luukin kyllä tuohon rintakehään. Se vaikuttaa varmaan arvosteluun. Suhteellisen nätis kunnossa, suhteellisen kireä. Jalat lohkee kivasti, olkapäät lohkee kivasti, tulee serratukset näkyviin kylissä. Ja seuraava herra ja siinä... Siinä taitaa olla tuo Ayrton Kalec, jonka posea olen itsekin vähän päässyt katsomaan. Katsotaan, miten mies poseeraa. Jalat lohkee loistavasti. Hymy on siellä peukalot unohtu jättää. Jäi tuota nyrkkiä ulkopuolelle. Mä opetin, että laita peukalot sisään, niin ei. Sormet ja peukut roiku sitten. Muut sormet ja peukalo roiku sitten siellä poseerauksissa, niin... Se on aina helppo laittaa sinne nyrkin sisään se peukalo, niin pysyy mallikkaasti siellä. Siinä on sitten seuraava kisaaja. Ehkä kunnossa vielä vähän tekemistä. Ja yleismassaa lisää. Kädet nyt lohkee aika kivasti ja olkapäät lohkee nätisti. Ja tämä on siis esittelykierros. Siinä on aika kireessä kunnossa kaveri kanssa. Aika nätti malli, olkapäät, ojentajat erottuu hienosti. Siinä on toi ojentajaposeeraus on hyvän näköinen. Siinä on aika nätissä kunnossa oleva heppu. Siinä on Tuomo Ek, jota olen muutama vuosi sitten valmentanut. Ihan nätti kunto. Pikkasen saisi olla kyllä kireempi. Jalat ei lohkea juurikaan. Mutta ihan semmoinen nätti, yleiskiva paketti kyllä. Lihasmassaa toki lisää yläkertaan. Poseeraus nyt voisi olla ehkä snadisti
hallitumpaa. Toi jalan siirtäminen tuonne etäälle vasemmalle, niin se tekee semmoisen ehkä hieman semmoisen hassun luukin, se pitäisi olla siinä kohdistettuna siihen eteen. No niin, siinä on sitten jo selkeästi enemmän lihasmassaa. Tässä itse asiassa mä olen tämän herran kanssa joskus poseerannutkin, muistaakseni. Tämä oli tuolta, olisiko ollut Iranista kotoisin oleva kisaaja, erittäin mallikas kaveri. Ja niin kuin näkyy, niin kireyttä on todella hyvin. Poseeraukset on nätin näköiset. Takareidet lohkee hienosti. Etureidet on äärimmäisen kovat. Keskivartalohallinta hieno. Hyvännäköistä poseerausta. Ja niin kuin näkyy, niin massaa on selkeästi enemmän kuin muilla kisaajilla. Erittäin hieno näköinen. Nätti kunto kerrassaan. Ja siinä otettiin se aika kyllä, niin kuin maksimi aika, mitä siellä pystyy olemaan tuossa esittelyssä. Siinä on kans semmoinen niin kuin suht nätti kunto, lohkee lihaksia, hieno pose, tuli tossa tuonne siirtymä, takareidet lohkee kivasti. Poseeraus on nätin näköistä, oi, sieltä tulee joulukuusta. Ja selkä on todella erottuva. Oikein nättiä mallikasta esiintymistä. Posehousut on ehkä malliltaan sellaista, mitä itse en käyttäisi. Suosittelen Andreas Kaalingin mallistoa posehousujen osalta. Eli semmoiset ehkä enemmän semmoiset vähemmän niin kuin shortsimaiset, niin kuin tuossa oli. Eli enemmän niin kuin semmoista ohuempaa se lanka siellä sivulla, mistä tässä on vähän semmoinen paksumpi malli tuossakin. Stringimäisempi, sanotaan nyt niin päin, niin semmoinen thongs enemmänkin. Eli sitten tuolla näkyy esimerkiksi tuolla takana niin semmoinen malli, mitä mä itse käyttäisin enemmän tuommoinen, missä näkyy toi, menee tämä housun reuna niin ohuemmin. Tuossa on vähän vastaavanlainen. Eli tuommoinen niin kuin enemmän kalsarimainen malli, niin ei, mun mielestä ei ole se oikea malli. No niin, siinä on sitten Le Mutant. Hienosti tuo old school kehorakentaja Le Mutant poseeraa siinä. Katsokaa, siinä näkyy sen. Siinä on niin kuin ikää vähän enemmän, mutta ja antaa tietysti vähän eteen tuota nuoremmille, mutta nätisti poseeras. Seuraava herra tulee siihen. Käydään nyt nämä läpi tästä tälleen. Tästä tietysti menee enemmän aikaa, kun käydään nämä läpi kaikki, mutta tehdään tästä sitten vaikka vähän pidempi video. Siinä oli ihan nätti pose. Nätin näköistä poseerausta. Melko siisti kunto ja lihakset erottuu. Vatsan hallinta on nätti. Etureidet lohkee kivasti. Siisti kunto. Nätin näköinen paketti. Ei ole mitään selkeää heikkoutta. 80 tosiaan aika reippaasti väkeä. Niin nyt mä muistan, että se oli Ahmed Farig, joka oli kyseessä se, jossa tuota lihasmassa oli sitten vähän enemmän. Ja tuossa tuli aikaisemmin esittelyyn. Siinä taisi olla herrat alle 80 lineupissa. Lineupissa pitää muistaa olla tarkkana, että pysyy koko aika lihakset tiukkana. Siellä tehdään nämä käännökset. Tehdään yhteispose. Onpa sitä hauskan näköistä, kun menee tällä nopeasti. Tässä nyt on, tätä on turha katsoa tän enempää. Sitten tulee vissiin lineupista nopeetaan kisaajia, koska tämä on karsinta. Tai siis siinä tuo Ahmedi on siis tuossa oikealla. Toinen oikealta. Erittäin mallikas kaveri.
hyvin nätin näköistä poseerausta tässä ensimmäisessä vertailussa. Mallikkaita herroja kaiken kaikkiaan. Ahmed kyllä esiintyy kyllä erittäin hienosti ja lihasmassaa ja kireyttä on melkoisen paljon kyllä. Siellä on myös nätin näköistä lihaa. Paketti on siistin näköinen. Tuossa toi ojentajapose voi tehdä myös noin. Eli siinä tavallaan voi posen aikana tehdä jonkun oman signature-liikkeen. Se ei ole missään nimessä kiellettyä, mutta kunhan se ei ole silleen niin, että se koko pose on jotain muuta kuin sitä itse virallista poseerausta. Ja tässä nykyään tehdään siis silleen, että rintasivulta posen jälkeen tulee ojentajapose, mikä ennen vanha oli, ojentajapose oli vasta tuplien ja leveän selän, takatuplien ja takaleveän selän jälkeen. Eli tässä ollaan vähän muutettu järjestystä nykypäivänä. Ennen vanhaa tehtiin ojentajapose vasta, kun oltiin tehty leveä selkä takaa. Aha, ja mainos tuli taas tähän, voi. Kekkuli. Ja ne vielä sellaisia, joita ei voi ohittaa. No, mutta tämä on YouTubea. Ja Mikelle siis iso tunnustus tästä isosta hommasta, mitä hän teki. Eli striimasi tämän skaban. No niin, katsotaan, siinä on seuraava vertailu. Nämä on siis alkukilpailun vertailuja. Siellä on, niin kuin näkee tuossa tuon nyt tuon tatuointien aiheuttaman sotkusuuden, että se on kyllä valitettavaa, että kun niitä kuvia tulee ja leimoja on, niin se vie kyllä sitä tasaista väriä pois. Se on valitettava fakta, että kuvia ei saisi olla liikaa, jos ollenkaan. Tietysti jos ne onnistuu vaan, jos niitä on harvakseltaan ja siellä täällä, niin se ei luo sitten niin sotkusta luukkia, mutta kyllä se sitten isot leimat tekee sen, että se kokonaisväri ei näytä tasaiselta. Se on vaan valitettava fakta. Tuomo on ihan nätissä tikis tuolla vasemmalla. Silloin aika nätti tasainen paketti. Kireys saisi olla kovempi kyllä. Tässä porukassa. Tuomo taisi kisata muuten Mastersissakin. Ja taisi tulla kolmanneksi, jos muistan oikein. Mutta tässä poppoossa ei varmaan vielä ihan piisaa kyllä toi kuosi, että siellä on aika kovassa kunnossa olevia heppuja. Mennään sitten vähän eteenpäin. Tässä on samoja vertailuja. Eli näissä vertailussa haetaan just sitä, että vertailutetaan niin kuin ensin niitä kärkipään miehiä, ja jos pääsee ensimmäiseen vertailuun tai toiseen vertailuun, niin on melko varmasti sitten finaalissa. Eli sitten kun joutuu tämmöisiin yksittäisiin vertailuihin, no ei yksittäisiin, vaan pienemmällä poppolla ja loppupäästä, niin silloin on melko varmaa, että siellä vaan katsotaan niitä jälkimmäisiä sijoja ja katsotaan, että jos ehkä joku otetaan sinne finaaliin mukaan. Tässä nyt näkee selkeästi, että Ayrton on tässä hänen viereisen kaverinsa verrattuna niin kireimmässä kunnossa. Eli näitä sijoituksia haetaan näillä vertailuilla, jos joku nyt miettii, että miksi näitä miehiä tässä pyöritellään tässä etualalla ja osa tuolla seisoo. Ja niin kuin katsoo tuolla taustalla, niin siellä pitää muistaa olla koko aika tiukkana paikallaan, niin kuin näkyy, niin siellä herrat on. Tässä nyt saisi olla esimerkiksi tuolla takana, niin kaveri olisi enemmän olkapäät auki ja pysyä siistissä patsasmaisessa asennossa, jännittää lihaksia, hymyillä, eikä saa näyttää sitä, että olisi edes fiilis
huono, vaikka fiilis voi tuntua pahalta tuossa vaiheessa, mutta pitää olla koko ajan semmoinen lock-asento, eli lukossa kaikki paikat. Ja suurin osa tuossa itse asiassa onkin erittäin, erittäin nätisti tuossa. Tässä taas haetaan ilmeisesti kärkipään sijoituksia ja katsotaan, että ketä siellä finaalissa kohdataan sitten, koska tässä on niin kuin kireämpää herraa ja isompaa lihasmassa, niin tässä vaan haetaan. Tässä näkee hyvin, miten tuo Farigilla on jalat melkoisen paljon paksummat. Pituus tietysti vaikuttaa siihen, että on lyhyempi kaveri ja suurin piirtein samanpaino. Tuossa tuo vasemmalla oleva kaveri on erittäin mallikas, todella nätti, kaunis fysiikka. Jos vertaa vaikka Farigin fysiikkaa, niin ehkä vähän semmoinen klassisempi. Farigilla on ehkä enemmän semmoista rujompaa massaa versus tuossa vasemmalla olevan herran. Tässä hieman on kyllä selkä, niin Farigin kyllä pesee tuossa selässään hyvin ylös kiinnittyvät latsit ja poseerataan vielä silleen, että työnnetään vähän niitä putkia eteenpäin. Eli tässä kohtaa, nyt jos mä pysäytän ja selitän tässä, että Farig tekee sen juuri oikein, eli taittaa selän ja ei jännitä niitä putkia, mitä tuossa alaselän putkia, vaan nimenomaan ottaa ne rennosti, työntää selkärankaa tuonne niin kuin yleisöstä poispäin, työntää selkä siis taittuu ja pakarat työntyy taas sitten tuomareita päin, niin silloin saadaan se torsoalue näyttämään lyhyemmältä ja selkä lähtemään alempaa. Tässä snadisti tehdään sitä, mutta se voisi olla pikkasen enemmän vielä taitettuna, niin kuin tavallaan työntää vatsaa eteenpäin ja selkärankaa mukana siinä, niin silloin saadaan semmoinen luukki, että se selkä lähtee alempaa. Kemppaisen Ollin kanssa oli kisa päivää edeltävänä päivänä muistaakseni keskustelu, että laitettiin vähän viestiä, missä Olli kyseli, että kumpaa takaposeerausta minä suosin, ja muutaman kuvan laittoi, ja niinhän Olli poseerasi erittäin hienosti sen ne takaposet, eli ei työntänyt niitä alaputkia eteenpäin ja puristanut liikaa pakaroita ja työntänyt tavallaan niin kuin lantiota eteenpäin, vaan nimenomaan persettä taaksepäin ja selän taittamista. Ja tästä tuli nyt näitä, esiin, nyt se meni se eka herra kyllä vähän ohi tässä näin, ketä siellä nyt oli. No niin, siinä on tuttua herraa nimiä nyt taas perhana saikoon muista, mutta mä olen niin huono nimissä. Siisti, nätti fysiikka poseeraa. Poseerataan ihan hyvin siinä. Selkä on kivan näköinen. Toki tuo selkä tatska niin jälleen hieman sotkee sitä selän kokonaisuutta. Eli se ei, on vähän, tulee semmoinen tumma luukki siellä toiselta puolelta ja toinen puoli on erottuvamman näköinen. Ne tatuoinnit ovat kyllä valitettavasti sellaisia, että ne. Taisi olla muuten Henri Halvinen siinä. Muistan oikein. Mä lunttaan täältä metallisydämen blogista. Eli alle 90 kisa meneillään. Siisti kunto. Siinäkin melko nätti balanssi, lihasmassaa snadisti kaipaisi lisää. Siinä on kireessä kunnossa. Jälleen ehkä pikkasen liian hoikkaan. Siinä näkyy kyllä hienosti kyljet. Tuossa on semmoinen pose, että missä voi hyvin näyttää noita kylkisäikeitä rintasivulta posessa, joita kaikilla ei kyllä ole. Eli niin kuin näkyy, niin ja sormellakin osoitetaan, että kattokaa nyt, siinä on säikeet. Kyllä me huomattiin. Ei tarvitse sormella osoittaa. Mutta se oli ihan hauska yksityiskohta. Kireessä kunnossa on lihasmassaa lisää. Siinä edelliseen verrattuna niin on selkeästi vähän pehmeämpi kunto, mutta jalat sentään lohkee ihan nätisti. Yläkerrassa vähän ehkä pehmeyttä
ei se nyt huono ole tässäkään, mutta näissä porukoissa, niin no siihen tuli vakuumia. Näissä karkeloissa, niin no niin, tuli se sieltä se oikea vatsat ja reisi, niin siinä posessa on mielestäni fiksumpaa kyllä näyttää niitä vatsoja eikä vakuumia. Mutta tuli se sieltä lopuksi. Se oli statement. Vakuumi saatiin aikaiseksi. Siinä jälleen ehkä hieman pehmeässä kunnossa. Vähän on kunto. Jaha, mikäs poseeraus se siinä oli. Tässä tehdään, no tuossa just näkee sen, että siinä tuo jalka, joka pitäisi vetää tuonne taakse, niin oli edessä, että en tiedä sitten, että poseerasiko sen tahallaan noin vai ei, mutta vähän väärinpäin meni, että toi olisi ehdottomasti pitänyt korjata toi pose niin, että se tukijalka on nimenomaan taaempana ja sitten se jalka, joka jännittyy, on edempänä. Ja sieltä tulee Kemppaisen Olli. The Tank, ja Ollihan siis vei tämän sarjan, ja katsokaa nyt tätä esiintymistä ja tuota lihasmassaa, se on niin kuin poikkeuksellisen kova tuohon pituuteen nähden. Olli on kehittynyt aivan valtavasti tässä viimeisen vuoden aikana, ja toi selkä, ja nyt katsokaa, kun se taittui se selkä noin, ja sitten mä sanoin Olli, että just pyllistää ja taittaa, ja siinähän se oli. Se lähti sillä entisellä tavalla ja sitten siirtyi siihen, että nimenomaan niitä selän alaputkia ei työnnetä ulospäin kohti tuomaristoa, vaan nimenomaan taitetaan se ja ei jännitetä alaputkia. Sillä Olli sai mun mielestä vielä selkään rajumman luukin. Siinä on vähän pidempi kaveri, lihasmassaa kaipaa selkeästi lisää. Kireys on silleen ihan nätti, mutta tuolla massalla ei valitettavasti kyllä alle 90 pärjätä. Niin. Siinä vähän kireyttä saisi olla lisää tuossakin rungossa, niin varmasti olisi vielä näyttävämmän näköinen. Käsi lisää massaa, selkää lisää massaa ja varmasti sitten jatkossa tulee olemaan vieläkin näyttävämmän näköinen. Siinä on niitä mastersmiehiä, tyylikästä esiintymistä, nätti balanssi. Täytyy aina muistaa, että toista on semmoisia alle 30, osa herroista on yli 40, niin siinä on useasti se kropan aineenvaihduntakin, niin se iän myötä hidastuu ja rasvakudos ei enää samalla tavalla pala valitettavasti pois. Siinä on Loiman Johannes, joka on kyllä yksi esteettimistä kehorakenteista Suomessa, kaksinkertainen Suomen mestari. Kädet, hauikset, keskivartalohallinta, etureidet, lohkee täydellisesti. Todella kaunista esiintymistä, hallittua, hienoa. Katsokaa nyt tuota reiden ja vyötärön suhdetta, se on aika rajun näköinen. Takareidet lohkee, selkä on paksu, erittäin kaunis. Hieman häviää ehkä Ollille massassa, mutta sitten taas tuohon runkoon, niin ei välttämättä mikään megamassa olisi niin esteettistä. Vatsanhallinta on todella hienoa, tyylikästä esiintymistä. Itse varmaa ja tyylikästä esiintymistä. Erittäin, erittäin tyylikäs kokonaisuus. Ja näyttää siltä, että Johannes on saanut lihasmassaakin selkeästi lisää. Nyt meni Johannes vaan vähän väärään paikkaan. Menehän sinne omalle paikalle, poika, tuli tuomari sanomaan. Siinä vähän etureisiin kaipaisi kyllä kireyttä lisää. Ei lohkee lihakset. Vähän ehkä kunto vajaa tässä poppoossa, niin
se on kyllä kova paikka. Kaikki haluaa mennä tuonne vasemmalle, kun nyt pitäisi mennä tuonne oikealle. Siinäkin kunto hieman vielä keskeneräinen, että mennään vähän eteenpäin. No niin, siinä on ainakin jalat kunnossa. Niin, no tämähän on Pauli Pöyhiä. Hyvä, kun ei tahtonut tunnistaa Paulia. Äijä on niin hoikassa kunnossa. Pauli on erittäin, erittäin mallikas esiintyjä ja nuo jalat on kyllä hurjat. Olkapäät on järjettömän kovat. Pauli on Suomen Jason Statham look-alike. Pauli on kyllä kehittynyt valtavasti tässä. Pauli on kisannut viimeksi, muistaakseni 2015, jos muistan oikein. Pauli on erittäin mallikas kisaaja kyllä. Seuraava herra, siinä on paksua lihaa myös. Reidet on paksut, erottuvat. Erittäin nätti tuo sivupose. Ehkä yläkerran pose olisi voinut olla teknisesti erilaisempi. Itse katson, että liikaa kallisteli siinä. Selkä on ehkä vähän jäljessä jalkaosastoa. Et sinne tarvitsisi kokoa lisää, mutta aika nätti paketti. Ai, tonne kun mun piti mennä. Perkele, mennään sitten. Mä olisin halunnut mennä tuonne toiselle laidalle, mutta en saanut mennä. No niin, siinä sitten pojat, koko lineappi, erittäin siistin näköinen lineappi. Siellä on, osa oli erittäin kovassa kunnossa ja osa ei ollut. Tässä nämä nyt tekee nämä kierrokset ja sitten tuli ensimmäinen vertailu, johon tässä ilmeisesti otettiin vaan, siinä vähän tapellaan. Siinä nyt ei oikein voi mitään, jos kyynelpäät kolahtelee, mutta ilmeisesti nämä otti tästä ihan suoraan vaan herrat siihen rivistä. Seuraava. Siinä on Olli ja Johannes. Ja kolahti taas kyynelpäät. Olli on kyllä niin järjettömän iso versus muut. Ollin olkapäät on kipeän isot pyöreät, aivan järjettömät kanunankuulat. Reidet on ihan supermassiiviset ja poseeraus on tyylikästä, hienoa. Ja nyt Olli tekee tuon rintasivultakin pose nyt. Varmasti Sireni Mikä on tyytyväinen, kun ei tullut sitä old school rintasivulta, eli se niin sanottu Arnold pose, missä nostetaan rinta ylös ja ollaan hyvin sivuttain, vaan nyt tehtiin se oikealla tavalla. Hyvä Olli. Ja nyt kattokaa tuolla nyt Olli. Nyt se työntää nyt putki ja nyt se taittaa ne putket taakse ja kallistaa. Noi, katsokaa. Tässä näkee tämän, että jos Johannes esimerkiksi, niin pikkasen työntää niitä ja painaa sen tavallaan sen lantion eteen, kun taas Olli työntää lantiota taaksepäin, eli tuomareihin päin, kun taas Johannes työntää lantiota eteen, niin se tekee hieman sen luukin, että ne latsit lähtee ylempään. Eli nyt kun Olli taittaa sen alaselän enemmän ja työntää tavallaan niitä putkia, eli työntää vatsaa eteenpäin ja samalla ne putket jää sinne latsien alle, kun taas sitten tässä tulee semmoinen luukki, että nämä putket dominoi tässä. Ja vaikka tässä onkin paljon lihaa, niin Olli saa näyttää tämän asennon vielä rajummalta. Vähän tulee semmoinen Phil Heath-mäinen luukki tässä. Ja nyt Olli ei tietenkään tässä kohtaa, niin tässä voi yrittää puristaa niitä pakaroitakin yhteen. Olli voi vielä harjoitella sitä, että saa niitä säikeitä sinne, koska ne säikeet siellä on. Mutta se, että tässähän katsotaan kuitenkin selkää ja kokonaisuutta, niin kyllä tämä niin kuin kokonaisuudeltaan näyttää ihan friikin kovalta. Ja tässä taas tavallaan niin kuin snadisti semmoinen hoikempi luukki, vaikka missään nimessä niin kuin lihasmäärä ei ole sellainen, että se olisi niin kuin hoikkaluukki. Mutta että tässä niin kuin nähdään se poseeraustekninen ero, miten saadaan toi selkä. Olli ei poseerannut tälleen aikaisemmin. Olli oli semmoinen hyvin raju, semmoinen niin kuin aggressiivisempi jalkojen asento, eli toi jalka meni tää
Tukijalka on tossa, takajalka meni hyvin paljon pidemmälle tonne. Olli puristi pakaroita yhteen ja työnsi niin kuin Johannes lantiota eteenpäin. Ja silloin ne tavallaan pääsi dominoimaan ne alaputket, jotka on isot. Ja se sai sen luukin, että latsit lähti ylempään. Nyt ne näyttää siltä, että ne lähtee alempaan. Tuossa oli taas työntää noita pakarat taakse, mutta nyt se työntää, niin kuin huomaat, taas pakarat eteen. Siis pakarat taaksepäin ja vatsa eteen. Ja samalla se selkä pulpahtaa sieltä niin kuin rajusti ja lyhentää sitä torsoa. Eli siinä nähdään se, että miten poseeraus teknisesti pystytään luomaan niin kuin ihan mielipuolisen mageen näköisiä luukkeja. Vaikka fysiikka on suhteellisen sama, mutta sä voit poseerata itsesi erinäköiseksi. Pauli on siellä upeiden reisiensä kanssa. Siinä on vieressä kans kaveri, jolla on valtava treeni, mutta Paulin reisierottuvuus on niin paljon rajumpi, että näyttää paremmalta. Vaikka tuossa niin kuin tavallaan tämä vasemmanpuolinen herra, niin silloin selkeästi niin kuin, varmasti ympärysmitaltaan isompi reisi, mutta sitten taas se erottuvuus on niin kuin kaikki kaikessa. Tuplat takaa. Tässä näkee just tämän Paulin, miten erottuvuus on niin paljon rajumpi kuin tässä, vaikka erottuvuutta on ja massa on, niin kireys, kireys, kireys. Kolme tärkeintä asiaa. Kireys, kireys, kireys. Ja sitten tulee lihasmassa, sitten tulee esiintyminen. Kyllä se esiintyminen niin kuin, ja poseeraus on hyvin, hyvin isossa osassa, niin kuin huomataan. Olli pääsi ensimmäiseen. Nyt tässä nähdään, että tässä taas vertaillaan niitä kovimpia herroja. Ja koitetaan saada niille sitten vähän paikkaa ja pisteytystä, että kuka näistä herroista nyt on sitten toisiaan kovempi. Pisteitä haetaan. Sijoituksia haetaan tässä nyt. Selvästi kolme kovinta on tuossa näkyy. Niin siinä molemmat poseeraa Johannes ja Olli niin hyvin samalla tavalla tuon tuplat edestä. Olli ehkä hieman levottomasti siinä liikkuu, että Johannes osaa tuon paikallaan olon kyllä. Tuossa vaan Ollin pitää muistaa nyt jännittää niitä reisiä. Tuossa nyt vasen jalka ei pääse oikeuksiinsa. Siinä pitää jokaisessa posessa niin vaan yrittää muistaa yläkerta, alakerta. Mutta kyllä tuolla Ollilla tuota massaa on. Ja jalat on ottanut niin hienosti kasvanut, että Ollin hoikahko jalkaluukki on kyllä muuttunut niin kuin melkeinpä yhdeksi parhaimmaksi osa-alueeksi. Siinä on kyllä, meillä on erittäin hyvä tulevaisuus kehorakenteissa, kun nuoret kaverit kehittyy näin upeasti. Olli on yksi potentiaalisimmista. Tässä nähdään taas tätä tuplaposeerausta, miten Olli sen nyt tekee. Että tuossa se puristaa enemmän pakaroita yhteen, mutta se aikaisempi pose oli vielä rajumman näköinen kuin sen just pieni taitto siinä. Että Johannes osaa tämän erittäin hyvin. Katsokaa nyt, kun tässä Johannes tekee enemmän sitä, että se taittaa itse, niin kuin työntää tavallaan vatsaa eteenpäin, niin miten alas ne latsit menee tässä kohtaa. Että se, että jos sä niin kuin työnnät niitä putkia eteenpäin, niin se luukki hajoaa. Niin ehkä tuplat takaa olisi Johannes voinut tehdä hieman enemmän sillä tyylillä, millä se tekee sen leveän selän takaa. Tämä on siis, ja nämä on näitä makuasioita, nämä on näitä mielipiteitä ja makuasioita. Ja minä sitten tällä meikäläisen parinkymmenen vuoden kokemuksella niin puhun näitä vaan noita omia mieltymyksiä, niin jokainen tietysti on omaa mieltäänsä poseerauksista, mutta tärkeintähän on se, että miten noissa kisoissa pärjät ja miten tuomarit sinut näkee ja sijoittaa sinut parhaimmaksi. Sijoituksia tässä haetaan. Tuomarit siis pisteyttää näitä niin, että aina vertailussa paras saa ykköspisteen, ykkössijan, eli mitä vähemmän pisteitä, eli mitä enemmän tulee niin kuin pisteitä, niin sitä kauemmassa sijoituksessa sut rankataan siinä. Lisää vertailua taaimmista sijoista.
mennään vähän reippaammin eteenpäin. Tässä ollaan näitä poikia nähty jo. Siinä on Olli. No siinä on taas poikia, taas vertailu tää ja katsotaan niitä sijoituksia. Kolme kovinta, ihan selvästi. Olli vaan muistaa nyt, kato siinä se hakee ja hakee, siinä se jalka jännittyy, ei jännity, jännittyy. Kireys on kohillaan, kunto on hyvä, säikeitä tulee todella hienosti. Tämä Johanneksen tämä sivureisi on aivan friikin näköinen. Erittäin hienoa siirtymää, jätkät osaa todella hienosti tämän poseerauksen. Todella kauniisti. Katsokaa nyt niitä pieniä siirtymiä. Tuossakin Olli näytti reittä ja kääntyi ja tekee tuplat. Ja tässä näkyy, tuossa sivulta näkyy just hyvin, miten se taittaminen, eli työntää vatsaa. Jos sivulta katsoo, niin se näyttää tyhmältä, mutta takaa kun katsoo, niin se näyttää hyvältä. Erittäin lahjakkaita poseeraajia, erittäin tyylikkään näköistä esiintymistä. Ja katsokaa tätä Ollin lihasmassaa. Se on friikin näköistä. Ja en yhtään siis ole sanomassa huonoa kenestäkään, mutta pyrin aina siihen, että etsin jokaisesta niitä hyviä puolia. Olilla ehkä ihan snadisti oli yläkerrassa pientä nestettä iholla. Toivottavasti se neste lähtee sitten finaaliin mennessäni pois. Ehkä semmoista, niin kuin, että kun puristelee sitä kroppaa ja poseeraa, niin se kunto vielä entisestään kiristyy. Se on jännä, miten se lihas puskee. Ja siinä taas Olli keskelle vertailuun. Ja tässä nähdään se, että kuka näistä herroista, kenellä on se kovin kunto, poseerauskunto. Ja se poseerauskunto, niin kuin näette, mä oon ollut kisoista, missä mä oon joutunut 5 kertaa peräkkäin vertailuun. Ja tää tapahtui vuonna 2007 Oslo GP:ssä. Ja siinä kyllä, kun ei ollut kavereilla muilla, niin poseerauskuntoa, niin huonompaan ja huonompaan poseeraukseen mentiin. Ja toi, mä voin sanoa, että toi ei ole mikään helppo nakki lähteä poseeraa tuossa. Se on yllättävän raskasta. Hiki lentää monella. Ja jopa miehiä on pyörtynyt lavalla. Isoja miehiä. Mallikasta tekemistä. No niin, ja siitä taas tuplat edestä. Johannes, Pauli, Olli keskellä. Yleisö varmasti hurraa siinä kohtaa, kun ensimmäisenä vertailuun pääsee aina oma suosikki, niin se on aina semmoinen statementti. Siinä on kyllä hienoa lihasmassaa kyllä pojilla. Täytyy sanoa, kovan työn ovat tehneet. Tosi hienon näköistä. Erittäin mallikasta toimintaa. Hienoa poseerausta. Tuossa Johannes poseeraa toisella tavalla. Oliko siinä silleen, että Olli veti sen niin sanotun perinteisen jalkoja asennon? Eli reisi oli siinä sivulla ja Johanneksella oli se epäortodoksinen, joka on ilmeisesti tällä hetkellä nyt se niin sanottu virallinen ojentajapose. Johannes osaa hyvin tuon leveän selän kyllä takaa. Se saa tuoda semmoisen massiivisen luukin siihen. Se on hieno. Olilla onnistuu myös se, mutta se tuntuu, että välillä se muistaa sen paremmin, kun taas sitten joskus se hieman työntää sitä alaselkää eteenpäin. Tai tavallaan tuomareita kohti. Se oli siinä. Ja seuraavaksi oli sitten vuorossa raskas sarja. Ja nyt sitten ilmeisesti pitäisi tulla raskas sarja. Ei, nyt tulee vapaa. Joo. Niin. Selkäposeilla startataan pyöreän näköistä tavaraa siellä. Ei kun nämä esiintymisposeet, joo, niin just. Siinä taitaa olla hemu. On kyllä ihan nätti paketti herralla kyllä. Pyöreitä, nättiä lihasmassaa.
Ja seuraava herra pyörähtämään siinä lavalla. Komeat etureidet, komeat sweepit siinä. Ja sitten tuli mainos. Oh my, oh my lord. Eli jatketaan. Ja toinen mainos. Ai herra Jeesus. No niin. Ihan nätti balanssi, isot jalat, ihan pyöreät kädet, selkä saisi olla ehkä snadisti vielä massiivisempi tuohon freimiin. Ihan nätti paketti. Kireys saisi olla vielä ehkä hieman rapeempi. Erottuvuus aina kärsii siinä, kun on snadisti vielä kunto kesken. No niin, sieltähän se maestro saapuu. Matias osaa ottaa kyllä yleisöjä. Se on kyllä jännä, miten tuo Matiaksen lavapresenssi, se on kyllä hallittua, tyylikkään näköistä. Niin kuin näette, niin hän ottaa aina jokaisen posen kohdalla semmoisen pienen hetken, ja hidastaa liikettä. Tämä on just sitä, mitä mä itse puhun aina, että tehdään ne niin kuin maltilla rauhallisesti ja tehdään asioita niin, että saadaan semmoinen jännite siihen poseeraamiseen. Niin kyllä tämä Matias vaan hallitsee ton. No siinä on kireyttä ihan kivasti ainakin etupuolella. Tuossa takareisioissa on ollut ehkä snadisti vielä pullevi. Siinä on selkä on kyllä nätin näköinen. Selkä on nätin näköinen. Nätti vatsanhallinta on erittäin siisti. Sivukyljet. Sivuvatsat kyljissä näyttää hyvältä. Jalkaosasto on tässä kanssa ihan nätin näköistä, komeen näköistä sweepiä. Kunto saisi olla myös hieman terävämpi. Snadisti on joko hieman nestettä tai sitten siinä on sellaista tuota, ehkä vähän kunto ehkä vähän vajaa vielä. Semmoinen terävyys puuttui siinä kanssa. Ja tässä tuli nyt tämä Jarkko Kemppainen, joka... Mites kamera nyt siirtyi tänne? Kemppaisen hienot poset jäi näkemättä. Ja tässä oli tämä herra, joka sitten nappasi yllättäen voiton. Erittäin kova jalkaosasto. Kädet saisi olla huomattavasti vielä paksummat. Kädet jää selkeästi jälkeen tuohon muuhun freimiin nähden. Ja Heinosen Tommi, joka siis voitti Mastersin. Mastersia ei nyt tänään käydä läpi, mutta kyllä tuo Tommin esitys ja oma habitus on kyllä niin hienoa. Täytyy aina muistaa, että Tommi on vuonna 1973 syntynyt, eli ikä on jo miehellä jonkin verran, niin siltikin tuo lihaskireys ja kivisyys niin on kyllä vakuuttavan näköistä. Tommi on semmoinen veijari. Mutta nyt ollaan kuitenkin yleisessä. No niin, siinä on nuori lupaus. Eli Mick Frondelius, on kanssa vähän päästiin viilailemaan noita. Ja tullaan vielä jatkossakin viilailemaan noita poseja.
siinä on vielä työtä. Selkä on kyllä rajun näköinen. Siinä tulee tuon keskivaiheessa semmoinen makea viiva. Et liha on tuolla keskiselässä aika kivasti. Käsin kokoa lisää, niin sitten tuo paketti alkaa olla parempi. No niin, tässä oli tämä uudempi tuttavuus. Kovat kädet. Hauikset on kyllä melkoisen komeet. Ja etureidet on kyllä. Juman kautta noi sweepit lähtee tuolta ylhäältä. Ja takareisi pullottaa hienosti. Erittäin nätti fysiikka. Erittäin nätti fysiikka. Ehkä vähän liika yrittämistä, kun jalat vispaa. Voi olla tietysti, että menee tämmöisen niin kuin vielä kokemattomuuden piikkiin, mutta erittäin nätti kunto kyllä. Ja nätti fysiikka. Oikein nätti fysiikka kyllä, täytyy sanoa. Siinä on ihan nätti perus, kun selkään saisi olla ja käsiin saisi tulla vähän enemmän massaa. Vähän semmoista yleismassaa joka suuntaan, niin varmasti toi kokonaispaketti näyttäisi vieläkin kovemmalta. Ihan ok. Etureidit lohkee nätisti, sieltä tulee räätälilihakset kivasti esiin ja lohkee pisarat. Ja hyvän näköistä. Ja siinä oli sitten tämä Hikkalan Timo. Taisin viimeksi sanoa vähän väärin nimen, mutta tässä aikaisemmin. On kyllä kivistä lihaa. Ja tässä ollaan taas ikämiehissä, eli Masters iässä. Se persessä säikeet. Oikein siisti patukka. Lyhyen runkoon pakattu kyllä kunnioitettavat massat. Siinä on stadisti ehkä kaliberin vielä lihasmassaa tarvitsisi enemmän tuohon pituuteen, että näyttäisi vielä vakuuttavammalta. Poseerauksiakin voisi ehkä hieman jäädä viilailla. Ei huono, mutta pitää pyrkiä aina täydellisyyteen. Ja se hymy ja se esiintyminen, se pitäisi tulla sieltä silleen, että ei tietenkään mitään väkisin hymyilyä, mutta se, että sen pitää näyttää hyvältä. Siinä on ainakin liikkeet sulavan näköiset. Kunto on vielä valitettavasti selkeästi jäänyt vajaaksi, eli tuosta vielä olisi pitänyt kyllä muutama kilo riipasta sitä silavaa pois. Että näkee selvästi, että iholla on semmoista savea, joka estää sen terävämmän luukin. Se kireys on niin iso asia tässä kehorakennuksessa. Siinä on jalat kuivat ja rapeet. Iho on erittäin nätin kuiva ja sivuposekin näyttää ihan hyvältä. Ihan nätti paketti. Nätti kokonaisuus. Kapea vyötärä. Ihan siisti paketti kyllä. Jaha, ja sitten varmaan tulee vertailuja. Siellä jo. Tässäkin kohtaa voi heittää jonkun pienen posen, koska niin kuin näytti, niin siellä joku heitti tuplat. Ihan vaan fiilistelläkseen. Ja tuolla nyt pitäisi niin kuin jokaisen olla nyt semmoisessa anatomisetuasennossa ja välttää sitä ylimääräistä heilumista, koska tässäkin kohtaa
pitää muistaa, että tässäkin kohtaa tuomarit arvostelee. Nyt tehdään ne neljäsosakäännökset. Tätä on ehkä tämän turha katsoa, koska mä haluan nähdä lähempää, herrat. No niin, sitten otetaan ensimmäiset vertailut ihan suoraan vaan lineupista. Eli tässä ei tule niitä pisteytysvertailuja, eli otettaisiin niin kuin niitä rankattuja jätkiä jo. Matias tekee ton hieman kiertäen tuon tuplat edestä, kuten tekee myös Johannes Loima ja Kemppaisen Olli. Se sopii joillekin ja se ei sovi kaikille. Joissain tapauksissa mulla tulee semmoinen fiilis, että se kiertävä pose, kun se on ehkä snadisti liiankin sivuttain ollaan siinä, niin siinä ei saa kokonaisluukkia, niin jotenkin se hankaloittaa sitä tuomarointia, koska se etumainen jalka, joka siinä on, niin se on vähän niin kuin väärässä linjassa tuomareihin nähden, ja se näyttää hoikahkolta. Ja sitten se toinen käsi niin on taaempana kuin toinen käsi, niin se myös luo semmoista niin kuin, että ei oikein nähdä, että missä balanssissa ne lihakset on. Mutta esimerkiksi tuo Matias tekee sen hienosti, koska se ei käänny liikaa sivuttain. Mä voin näyttää, tai siis demonstroida tämän myöhemmin, jos tuossa toi Loima ja Olli tekee niitä poseja, niin joskus voisi tehdä myös sen ihan perinteisestikin ollen täysin yleisön päin. Tehdä se tuplat edestä niin, että ei tee sitä mutkaa siinä. Ihan niin kuin tässä nyt jokainen näistä herroista tekee sen tuplat edestä ihan nätisti silleen, ilman sitä semmoista Frank Chainmäistä kiertoa. Mutta se on, sillä pystytään itse asiassa sillä kierrolla kyllä hieman esimerkiksi peittämään kehon epäbalanssia. Et tavallaan niin kuin jos jollain on hauis katkennut tai se on eri muotoinen, niin kuin itsellänikin on eri muotoiset hauikset, niin joissain tapauksissa sitä pystytään niin kuin sillä just pienellä yläkierrolla ja kropan asettelulla niin piilottamaan sitä epäbalanssia. Mutta sitten jos on kaveri, jolla on täydellinen balanssi, niin mä en välttämättä aina ymmärrä, että miksi se pitää tehdä se tuplat edestä semmoisella kierrolla. Kun jos fysiikka on niin kova jo muutenkin, niin miksei vaan näyttäisi sitä täydellisesti edestäpäin. Mutta se myös kaventaa hieman keskivartaloa. Että sanotaan, että jos sulla on esimerkiksi lantio- ja vyötärön suhde melko sama, eli keskivartalon obliguesit kasvaa iän myötä ja se X-malli hieman pökkeleytyy, niin sillä pystytään hieman tuomaan sitä keskivartalon hoikkuutta esiin. Siinä vertaillaan nyt. Tämä on ihan semmoista line-up. Line-upista napataan siis jätkät ihan numerojärjestyksessä tuohon vertailuun. Ja siinä katsotaan niitä fysiikoita näin yleisesti. Ja tämän jälkeen tulee se niin sanottu virallinen ensimmäinen vertailu top-ukkojen kanssa. Eli yleensä siihen vertailuun, jos pääsee, niin useimmiten on varmuudella finaalissa. Ei aina. Ja ei aina tuossa vatsanhallinta saisi olla keskimmäisellä, niin snadisti näytti se alavatsa vähän olevan vähemmän kontrollissa kuin ylävatsalihakset. Pikkalalla on kova selkä. Ja niin kuin näette, niin Pikkala on selkeästi lyhyempää sorttia, mutta tuo lihasmassa, niin se on kyllä valtava. Se on kyllä valtava. Kuten tuotte huomaamaan, niin esiintymisellä on iso osuus tässä, että raskassa sarjassa kun kisataan, niin siellä voi olla semmoisia reilustikin yli 100 kilosia. Ennen vanhaa oli myös niin sanottu superraskas
sarja, eli plus 100 kiloa. Nykyään ollaan tiivistetty se raskas sarja siinä, että se on vain plus 90 kiloa. Sä voit tavallaan painaa tasan 90 kiloa, seisoo siellä lineupissa 120 kiloa sen kaverin kanssa. Ja se on mun mielestä aina hieman hankalaa tuomaroida, koska sitten taas niin sanottu absoluuttinen lihasmassa niin on aina sillä isommalla kaverilla. Mutta se voi olla se isompi kaveri sitten taas pehmeä, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että se pienempi massainen voi voittaa. Koska silloin taas se kriteeri ei täyty, kun ei olla kireitä. Tästä taas nyt poikia vertailutetaan ihan keskenään. Jotta nuo tuomarit saa sieltä nyt poimittua niitä parempia sijoja ja muutenkin sijoittaa noita kisaajia sitten rankata niitä eri järjestykseen. Ja sitten siltä pohjalta laitetaan niitä sitten vertailuun. Kylläpäs näissä nyt on näitä mainoksia paljon. Ja tämä on siis, katsotaan siis todellakin tätä Miken upeasti kuvaamaa striimiä viime viikon lopun Suomen mestaruuskisoista kulttuuritalolla. No niin, keskelle pääsi tämä. Onko tämä nyt sitten se? Vitsi, kun mä näitä nimiä muistan. Jostas soikaa. Matias toiselle puolelle. Onko tämä nyt sitten se Tarmo Madison? Mitä? Matias siirrettiinkin tuolle toiselle puolelle. Se on, kun tuomarit sanoivat, että vasemmalle puolelle, niin sitten tietenkin kilpailija ajatteli omaa vasenta puoltaan, eikä sitten Jarkko Kemppainen sinne Matiaksen viereen. Eli tässä nähdään Pikkala ja kenet nyt sitten sinne seuraavaksi napataan. Eli yleensä näissä ensimmäisissä vertailuissa, niin ensimmäisessä kahdessa tai kolmessa vertailussa, niin yleensä sieltä poimitaan ne finalistit. No niin, ja katsokaa nyt tätä. Jos mä nyt pysäytän tähän näin, niin tästä nähdään hyvin, että Matiaksella on erittäin nätti malli, erittäin kireä, vatsanhallinta täydellinen. Tuossa keskimpäisellä, onko tämä nyt sitten se Tarmo, niin hänellä on, se on sitten ehkä liian ylhäällä tuolla, niin kuin, että se näyttää siltä, että se nostaisi hartioitakin ylös. Pikkalalla on mahtavasti, ei liian ylhäällä olkapäät, ei liian alhaalla olkapäät, hurjan kokoiset hauikset, oikein pullahtaa kuin Schwarzeneggerillä konsanaan, komeat latsit, myös kovat kädet täällä oikeammanpuolimmaisella. Tässä taas sitten tällä Jarkolla niin on mega isot reidet. Kattokaa noita sviippejä, ne on aivan järkyttävän kovat. Nehän niin kuin tuntuu, että ne hyökkää tuonne Matiaksen kimppuun noi sviipit melkein. Kädet vähän on, kyllä täytyy sanoa, että vähän jäljessä yläkertaa, mutta nätti kokonaisuus kyllä. Matiaksen pose on kyllä jäätävän kova. Keskivartalo on todella upea. Ja katsokaa nyt tuota siirtymistä. Tässä on kaksi ensimmäistä tuossa keskellä, niin Matias ja tämä Tarmo, niin hienoa siirtymää. Ja kaikki poseraa siis oikein mainiosti. Nyt niin kuin tässä näkee, niin jokainen rauhallista poseerausta, pientä käden liikettä ja pientä siirtymää, sellaista loksahtelua. Oikein siistin näköistä. Tällaista esiintymistä pitäisi niin kuin aina kaikilla olla. Tuossakin kun käydetään selin tuonne yleisöön päin, niin tuossakin kohtaa voisi heittää välissä jonkun pienen posen ja kääntyä. Eli joka välissä pystyisi tehdä jonkun pienen jutun, jolla hakee sitä huomiota.
siinä on paksua lihaa. Tuo keskimmäinen, ilmeisesti just tämä tarmo, niin hieman jälleen olkapäät, hartiat vähän niin kuin ylhäällä. Snadisti liian ylhäällä, joka tuo semmoisen, mun mielestä ehkä ei niin tyylikkään luukin. Hyvä näköistä, hyvä pöhinä kavereilla, hyvä fiilis. Tuollainen se pitää ollakin. Sitten taas Tommi pääsi keskelle seuraavaan vertailuun. Ja tästä yleensä tästä ensimmäisestä toisesta vertailusta sinne otetaan niin kuin mahdollisia finalisteja. Ja nämä on niin kuin tavallaan saaneet jo tuomareilta hyviä sijoituksia noissa ensimmäisissä. Eli täältä niin kuin poimitaan niitä miehiä sinne finaaliin, jos tästä vertailusta joku pääsee sinne, niin sitten niitä ensimmäisen ja toisen vertailun miehiä tullaan myös tuossa loppuvaiheessa vertailuttamaan ja koitetaan katsoa ne, koitetaan raakata sieltä ne finalistit esiin. No niin, sitten tuplat edestä. On kyllä mallikas kaveri tuossa Tommin vieressä toi kaveri. Hieman ehkä vähän levottoman näköistä toi. Niin kuin tuossa nähtiin just tämä Tomin vieressä, niin se teki tämmöisen niin kuin epäortodoksisen sivutakatuplan. Mutta toi, että tuossa pitäisi niin kuin ehdottomasti päästä nyt vaan niin kuin pysähtyä siinä, eikä elää, ei heilua, ei ilmeillä ja saada näyttämään sitä niin kuin tuskaiselta sitä poseerausta, koska tuossa rungossa on niin paljon lihaa, että se pitäisi niin kuin aina rauhallisesti näkyä siinä. Että semmoista turhaa heilumista, vaan se pitäisi niin kuin tavallaan näyttää tuomarille, että semmoinen niin kuin napsahdus pitäisi kuulua. Eli se pitäisi se kropan pysyä paikallaan. Ja kaikki tuommoiset ylimääräiset heilumiset ja jalan kääntämiset ja levoton liikehdintä pitäisi saada kokonaan pois, kun poserataan siinä. Eli kun sä haet sen posen ja teet sen posen, niin se on naps ja se on siinä. Ja sen pitää jäädä siihen. Ja siellä et saa liikkua. Sitten se on niin kuin tavallaan, että se kuva pysähtyy. Ja se on siinä. Sitten haetaan seuraavia miehiä sinne. Eli nyt haetaan niitä jälkimmäisiä sijoja sieltä. Eli näihin vertailuihin tulee sitten ne herrat, jotka joku ehkä saattaa päästä finaaliin. Todennäköisesti ei. Eli tässä vaan haetaan nämä loppusijoitukset. Siistin näköistä kuntoa jokaisella. Ei ole kellään semmoista luokattoman huonoa kondista. Että kovan työn on jokainen herra tuolla tehnyt, jotka tänne lavalle mennyt. Että tietysti aina parannettavaa on. Ja varmasti jokainen noista kisaista tietää sen itsekin, että hieman parannettavaa löytyy jo jostain. Ja sitä kohti mennään. Tyytyväisyys tappaa kehityksen, niin kuin vanha sanonta kuuluu. Eli jos on tyytyväinen kuntoon, oli se mikä tahansa, ja siihen sen hetkiseen lihasmassaan, niin sitähän voi hyvillä mielin lopettaa uran ja lopettaa kilpailun. Niin kauan kuin on tavoitteita ja haluaa kehittyä ja päästä hommassa eteenpäin, niin kauan sitä sitten tekee. Eli se tyytymättömyys ja halu sitten niin kuin saada lihasmassaa ja kehitystä, kokonaispaketin balanssia lisää, niin se ajaa eteenpäin kyllä kilpailijoita kilpailemaan. Ja tietysti se, että menestystä haluaa saada. Jahas, nyt otettiin tämä Jarkko tähän, eli nyt ilmeisesti tässä taas rankataan näitä finaalipaikkoja. Ja saatetaan vertailla just niin kuin niitä parhaimman sijoituksen saaneita tai pisteiden saaneita
eroja keskenään. Halutaan vaan uudestaan katsoa, että missä sitä niin kuin mennään. Matias on siellä vertailussa. Jälleen kerran nämä on nämä samat ukkelit, eli tässä haetaan nyt vaan varmistusta niille pisteille. Ja nyt otettiin vaan 4 herraa tähän näin. Nyt on näköisesti 4 parasta. Ja niin kuin se taisi ollakin, että tässä on ne 4 parasta. Täytyy kyllä sanoa, että Matiaksen niin kuin kehitys on kyllä hienon näköistä. Et nyt raskaassa sarjassa kisaa täysin niin kuin täysverisesti siellä, eikä mitään hävettävää. Totta kai Matias on pitkä kaveri kehorakennuksen nähden, että toki sitä lihasmassaa joka suuntaan lisää. Ja varmasti Matiaksella voi olla tavoitteenakin se vielä, että ajan kanssa tulee sitä massaa lisää sitten. Ei Matiaskaan mikään ikämies vielä ole, niin on aikaa vielä pikkuhiljaa, vaan pieteetillä saada sitä pyöreyttä lisää joka paikkaa, käsiin lisää massaa ja Jalat on äärimmäisen kovat ja komeet, että ei vaan semmoista, sanotaan vaan, että joka paikkaan semmoista tasaista, hyvää lihasmassaa lisää, niin kyllä se raskas sarja, se on se Matiaksen, tai plus 90 on se Matiaksen sarja kaikin puolin. Jaha, nyt varmaan mennään vapareihin. Josko tässä nyt 70 vaparit tulossa sieltä. Näin se nyt ei valitettavasti musiikkia ole, mutta voi hyräillä tässä jotain. No joo. Nyt on tietysti vähän hankala katsoa näitä vapareita, kun musiikki ei kuulu, koska musiikki kuuluu vapariin ehdottomasti semmoisena tekijänä, että se on kurjaa, kun näitä nyt YouTuben takia, copyright claimien takia, niin niitä ei näe, mutta mä voin sen verran niin kuin arvostella näitä vapareita ihan vaan sen koreografian vuoksi, että mä en tietenkään näe kuulesta musiikkia, niin kuin ette tekään, mutta se, että mä voin antaa jotain tiettyjä pointtereita ja mun omia mielipiteitä siitä, että miten, minkälaista se vapari, no esimerkiksi tässä nyt, rintasivulta pose, niin tässä nyt on ihan ensimmäinen asia, minkä mä korjaisin, on sitten tämä etumainen jalka, niin se pitäisi olla tuolla taaempana, eli päkiän pitäisi olla tuolla kantapään vieressä. Niin sä saat silloin paremmin sen puristettua sitä tukijalkaa vasten, ja silloin se litistyy se takareisi sieltä paljon paremmin, ja se luo semmoisen paksumman luukin. Tässä kun se jätetään tonne eteen, niin se näyttää vähän semmoiselta, että joku hevonen kävisi semmoista koontia, tekisi semmoista hyppyaskelta. Tämä näyttää siltä, että tämä on niin kuin vajaa tämä pose, kun se on tuossa ylhäällä. Se on vähän silleen, että tuosta lähdettäisiin nyt marssimaan eteenpäin. Ehdottomasti aina rintasivulta posessa niin jalka pitäisi olla tuolla mahdollisimman lähellä tuota kantapäätä päkiä. Mutta muuten ihan ehkä vähän semmoista, että noin kaikki tuommoiset kääntymiset ja se dynamiikka vähän niin kuin puuttuu sieltä, että tehdään semmoista, niin kuin tehdään tavallaan iso liike siirtymässä, mutta ei sitten kuitenkaan tehdä. Eli tuossakin kohtaa, kun toi kaveri avasi käsiä, niin se olisi pitänyt avata kunnolla ne kädet, ihan kunnolla, eikä silleen vaan, että se näyttää semmoista vähän niin kuin huitomiselta. Ja vähän semmoiset, että noi siirtymät niin kuin, se on vaan semmoista levotonta käsien heiluttamista. Eli kun totakin olisi harjoitellut ja mietitty ne liikkeet, olisi katsonut vaikka Lee Labradan vaparia ja sieltä miten isoja kädenliikkeitä, isoja kaaria kädet tekee, niin silloin se näyttää siltä, että se on harjoiteltu. Nyt se näytti siltä, että tavallaan jäi vähän epäselväksi, että muistikohan se niitä asentoja vai näyttikö siltä, että se unohti ne. Että silleen tuli semmoinen blackout. Minkähän pose mä nyt teen seuraavaksi? Tuossa oli tämmöinen niin kuin loksahdus. Tuollaisia mä tarkoitan just se, että se näyttää siltä, että se asento, noin. Että se asento niin kuin on
kohillaan. Että tässä niin kuin siinä mielessä niin tässä on jo parempaa esiintymistä. Että sellainen pieni kropan loksahdus, se niin kuin se niin kuin tuomari näkee, että aha, siinä. Selkä on kyllä komea tuossa. Herralla. 70 mies. Jälleen kerran 70 oli vain kahden herran koitos, joka on tosi kurjaa, kun varmasti löytyy lahjakkaita alle 70 kisaajia, mutta jostain syystä vaan Suomessa ei kovin paljon niitä olla nähty. Itsekin siirryn 80. 70 kisasin pitkään. Eikö enpäs kisannut. En mä muista enää. 70 mä kisasin vissiin. Eikö mä kisasin vissiin PMissä vielä 70. Mutta sitten sen jälkeen en päässyt enää alle 70. Nyt tulee ilmeisesti 80 vaparit. Ei. Nyt sieltä tulee useampia jätkiä. Niin, nyt tulee siis finaalit. Koska 70 oli vain kaksi kisaajaa, niin siinä niin sanottu semifinaali käytiin samalla. Samalla kun semifinaali käytiin, niin samalla käytiin finaali. Eikö nämä ole nämä samat heput? Voi hemmet, mitä mä sekoilen? No, tässä on palkintojen jako ilmeisesti. Eli finaalit ja palkintojen jako. Kun tämä on näin tynkä sarja, niin ei tälle voi muuta kuin vaan. Tässä nyt on turha enempää tätä katsoa, koska me ollaan tämä jo katsottu kerran. Ja tämä nyt on ihan selkeä, että homman vei tämä Ron Lindholm. Tässä nyt on ollut niin kuin, mitä epäselvää. Siellä oli vielä post-down. Se meni niin nopeasti, että mä en huomannut. Mitä? Eikö se, mitä? Miten päin tämä nyt meni? Ron Lindholm oli tämä toinen kaveri. Nyt mun mielestä tämä nyt hupsan sallaa. Nyt täytyy sanoa, että mun täytyy sanoa, että olisin tuomarina laittanut kyllä toiseen järjestykseen. Miten tämä on mahdollista? Miten tämä voi olla mahdollista? Eli tämä oli tämä Marko Sankala, oli tämä isompi kaveri ja hän tuli tokaksi. Ja tämä toinen kaveri, joka mun mielestä oli selkeä kakkonen, niin tulikin ykkös. Okei. Tämän takia minä, hyvät kuuntelijat, tämän takia minä en ole tuomari. Koska mä olisin laittanut täysin tuomaria, niin tämän oikeanpuolimaisen jätkän voitto. Nyt täytyy sanoa, että mitä tässä tapahtuu? Mitä ihmettä tässä tapahtuu? Voittiko todellakin tuo vasemmanpuolimainen? Oh lord. Nyt mä en tiedä, mitä tässä oikein tapahtuu. Mun pitää nyt voi. Eikö niin, siis sori, nyt mä en sekoilla ihan täysin. Siis kakkossia ensin, niin, voitti. Eli joo, no niin, ehkä mun ei kannattaisi puhua tässä mitään. Siis tietenkin kakkossia oli, oikein tämä meni. Eli Ron Lindholm voitti, eli se oli tuo isompi. Nyt mä sekoilen ihan täysin. Ehkä mun kannattaisi lopettaa tämä. Joo, eli meni ihan oikein. Mä jo luulin, että tässä ensin palkittiin voittaja ja sitten sen jälkeen vasta kakkossa. Eli ihan oikein meni. Ronnie Lindholm oli se isompi heppu ja Marko Sankala oli tämä selkeästi pehmeämpi kaveri. Ja niin, pahoittelen tätä mun sekoilua tässä. Mä oon pikkasen koomassa tässä. No niin, sitten siirrytään tästä pienestä sekoilusta huolimatta, niin 80 vapareihin. No niin, katsotaan. Nyt ainakin vähän lähempää kuvataan tämä, että noin käskyiset vaparit oli ihan turhan kaukaa. Joo. Ei ihan oikein siis menisi 70, eli ihan selkein täysin tuomareja, niin tämä Ron Lindholm, joka oli siis selkeästi kireempi ja tyylikkäämpi kokonaisuudeltaan, kireempi, massiivisempi. Siinä ei ole mitään sanansijaa sitten tälle Marko Sankalalle. Mutta joo, siis kaikki meni ihan oikein. Meikäläinen tässä vaan sekoilee niin huolella, ettei mitään rajaa. Hävettää.
Mutta nyt mennään siitä yli, jatketaan. Miksei vaparia näytetä? Miksi Mike ei kuvannut vaparia? Hyi hyi Mike! Ihmiset oli tarkoitus näyttää vain, että Toni Kohonen tuli siihen. Mutta nyt jäi niin täysin koko äskeisen herran vapari näkemättä. No niin, sitten seuraava vapari. Vähän jos Mike saisi tämän kameran kauemmas, niin nähtäisi mies. Mutta nyt se näkyy ihan niin. Hyvä, hyvä. Nätin näköistä liikehdintää. Just, toi on siisti asento. Tästä taas kun näkisi sitä, kuulista musiikkia, niin se loisi paljon paremman kokonaisuuden, mutta nyt joudutaan valitettavasti menemään tämä homma ilman musiikkia, mutta ei anneta sen häiritä. Tuossa oli ihan siisti tuommoinen epäortodoksinen, tuommoinen vähän niin kuin taiteellinen takapose, se oli hienon näköinen. Nyt tulee vähän toistoa, eli sama rintasivulta ja sama pose niin kuin uudestaan. Teskin olisi voinut tehdä jotain muuta koreografian kanssa. Että sä teet joka, niin kuin pari posetta ja sitten palaat niihin samoihin poseihin. Toki se ei ole niin kuin missään nimessä kiellettyä, vaan niin saa tehdä. Ja vapareissahan tärkeintä on se, että näytetään niitä omia parhaita puoliaan. Peittää omia heikkouksiaan. Eli sä voit tehdä siellä vaikka kuperkeikkoja tai puolivoltteja tai mitä tahansa. Siinä on kyllä nuo etureidet kyllä komiat. On kyllä täytyy sanoa, että hyvin, hyvin tuota lohkee. Oi! Meillä on täällä heittelee tavaroita. Nyt taisi olla tämä Ahmed Farik kyseessä, joka on siis kyllä kivistä lihaa herralla. Erittäin, erittäin nätin näköistä. Erittäin nätin näköistä lihaa kyllä herralla. Vapari saisi olla ehkä vähän innovatiivisempi, että tässä vaan tehdään pakollisia asentoja. Tässä on tämmöinen puolimousti tulee ja sitten tulee täysmousti, mikä on ihan hienon näköinen. Mutta se, että olisi voinut ehkä tehdä jotain sellaisia klassisempia hienoja jotain niin kuin jousiampujaa ja näitä tämmöisiä niin kuin vähän kiertoposeja ja sivuttain jotain tuplia. Ja et toi oli ehkä snadisti semmoinen turhan perus. Seuraava mies lavalle ja vapaa-ohjelman pariin ja katsotaan, miten koreografia tässä. Siinä käsiä käytettiin kivasti, dynamiikkaa. Tuossa mä olisin laittanut tuon, nostanut kantapäätä ehkä ylemmäs siinä äskeisessä rintasivulta. Pohjatta näyttänyt. Nyt ei tiedä, minkälaista se musiikki siellä on, että oliko siellä just semmoista ranta-tantta-tant, että siellä piti että käsiä piti tolleen pumpata, mutta kun ei tiedä, niin en osaa sanoa, en osaa arvostella silleen. Hassulta se näytti, tässä ei ole musiikkia, mutta musiikin kanssa varmastikin. Siellähän voi vetää vaikka robottia tai breakdanceja tai muuta. Olen nähnyt sellaisiakin hauskoja poseerauksia tai vapareita, missä en muista sitä, missä tämä oli, mutta semmoinen kaveri tuli silleen töpsöttäen lavalle. Ja siinä tuli robottiääntä ja sitten oli erittäin makeita tämmöisiä breakdance-liikkeitä. Ne sopii, jos ne sopii. Siinä on mallikas kaveri, erittäin nätti, klassinen mallikropassa. Siinä oli pieni horjahdus kylläkin ja vähän. No niin. Se on ehkä pehmeä kunto, mutta vähän ehkä nesteinen kunto, mutta muuten kyllä erittäin nätti malli. Tuohon kun saa yläkertaan vielä massaa lisää, niin takuu varmasti tulee olemaan kova luu. Tuossa nyt jos katsoo tämän rintasivulta, niin tämä on vähän semmoinen niin kuin
old schoolimpi tapa tehdä toi, mitä mun mielestä 60-70-luvulla tehtiin. Eli ollaan todella pystyssä ja viedään toi etumainen jalka tuonne hauskasti tuonne taaksepäin. Se sopii joissain tapauksissa aika nätisti. Mun mielestä joskus jopa Arnold Schwarzeneggerikin tai ketä näitä nyt oli sen 60-70-luvun poseeraaja, kisaaja, niin toi rintasivulta jalkojen osalta tolleen on ihan hauskan näköinen. Toki kun sen päkiän veisi siihen kantapään viereen ja hieman putoisi alemmas tukijalan kanssa, niin sen saisi sen jalan näyttämään vielä massiivisen. Mutta toi on ihan näppärän näköinen. Toi ei ole niin kuin missään nimessä tommoseen runkoon niin huonon näköinen pose. Ja tuossa nyt tehtiin tavallaan niin kuin toisessa järjestyksessä. Tuossa oli niin kuin etumainen jalka teki sen tuossa rintasivulta. Ei kun tuo ojentajapose toisin päin. Sekin oli ihan hauskan näköinen. Tässä oli hauskaa erilaista, vaikkakin siinä pyörittiin ihan paikallaan ja tehtiin aika lailla vaan perusasentoja. Mä olisin kaivannut näihin. Mä kaipaisin näihin nyt niitä semmosia enemmän semmosia ei-perusposeja, koska me ne pakolliset nähdään koko ajan, niin mä haluaisin nähdä sitä fysiikkaa niin kuin muilla tavoilla esiin tuotuna. Ja se on harmi, että sitä mielikuvitusta ei kaikilla riitä sitten riittävästi. Mä oon ankara arvostelemaan näitä. Mä en halua tietenkään olla mitenkään epäkohtelias kellekään, mutta no tässä esimerkiksi, tässä oli ihan hienon näköinen pose. Että se tehtiin, toi oli tämmöinen klassinen Arnold Schwarzenegger-tyylinen kurotan. No niin tässäkin ihan hienon näköinen ranteet taivutettuna tonne hieman niin kuin koukkuun. Ja tästä nyt, jos joku hyvä siirtymä tulisi, niin se olisi oikein tyylikästä. Siinä on toi tommonen niin kuin vähän jousiampujamaista. Siinä oli pientä jalkojen siirtymää, se oli ihan kiva. Enemmän kaipaisin tässäkin semmoista napsahtelua ja enemmän sitä dynamiikkaa. Ja kun siirrytään, niin kädetkin voi siirtyä ja tehdä jotain siinä samalla. Tämä on semmoista niin kuin melko minimalistista esiintymistä, että ei tehdä oikein juuri muuta kuin se mitä vaan tehdään siinä. Siirrytään vaan hyvin minimalistisesti seuraavaan poseen. Siellä, minuutti on kuitenkin, se voi olla pitkä aika ja se voi olla lyhyt aika, ihan miten sen sitten niiden poseerausten osalta ajoittaa. Et mä kaipaisin näihin kyllä vielä enemmän semmoista suunnittelua. Jaha, siinäkö se oli nyt sitten? Niin kuin ei tässä 80 käyty. Ei kun niin kuin tässä nyt oli nämä 6 kaveria. Se on vain 6 ihmistä siis tekee sen vapaa-ohjelman ja sitten mennäänkin jo finaaliin. Eli käydään nyt läpi nämä herrat ja näin pisteytetään tässä. Kyllä tuo Farik näyttää erittäin kovalta, että siinä on potentiaalinen voittaja mun mielestä. Ja sitten kun nämä pistetään nämä vaparit, niin silloin voi, jos on tasapisteellä muuten fysiikasta, niin vapari voi olla se ratkaiseva tekijä ja esiintyminen. Että sitä ei koskaan pidä unohtaa sitä. Että se esiintyminen pisteytetään. Siinä on erittäin siistiä kyllä kokonaispakettia jokaisella. Minä tästä nyt vähän eteenpäin. Nämä on nyt nähty jo aika hyvin tässä nämä aikaisemminkin nämä herrat. Olen sanonut jo mitä olen sanonut. Voidaan tässä mennä eteenpäin, kunnes tulee mainoskatko. Nämä on vielä semmoisia, näitä ei voi ohittaa. Näitä mainoskatkoja ei voi ohittaa. Yllättäen proteiinimainos. Jos joku haluaa katsoa tämän ihan kokonaisuudessaan, niin totta kai katsokaa tämä Viken originaali
tallenne tästä pakkotoisto.comin YouTube-kanavalla. Eli sieltä tää löytyy, että jos joku, jotain häiritsee, tää, mä pompin tästä nyt niin kuin ohi, niin tota, ei ole tarkoitus tietenkään mitenkään tehdä tästä epämiellyttävää kokemusta katsoa tätä kisaa, vaan tässä nyt on kyse ihan puhtaasti vaan siitä, että minä arvostelen näitä kisoja, ja tässä nyt en mä enää vitsi toistaa samoja asioita, niin sen takia mä tästä pompin, että tämä nyt ei veny ihan järjettömän pitkäksi tämä homma. Post down, post down. Tämä on hyvin sellainen maltillinen post down. Tässä ei juosta lavan toisesta reunasta toiseen reunaan. Hyvin sellainen korrekti englantilainen, että you sir, you pose. No, no sir, you pose. Tässä ei tönitä eikä tehdä sen kummempaa. Mutta ihan siis erittäin sarja tää alle 80. Ja nyt mä kurkin taas täältä metallisydämen sivulta näitä tuloksia, missä on nätisti nää laitettu. Käykää katsomassa metallisydämen blogi. Jotta googleen metallisydän, niin löytyy herran blogi sieltä, käykää lukemassa. Siellä on eri vanhoja kisa-arvosteluita myös. Ja hyvää pöhinää. No niin, eli tässä nyt varmaan tulee palkintojen jakoja. Kuudennen sijan sai... Mitä nämä nyt miettii tässä? Ei. Renni selostaa jotain. Kuudennen sijan sai Pasi Järvenpää. Viidennen sijan sai Fredrik Svartström. Neljäs sija tuli Janne Rauhalalle. Niklas Pitkänen tuli kolmanneksi. Ja Ahmedi tuli toiseksi. Ja Joona Kylliäinen otti kultaa. Joona Kylliäinen otti kultaa. Ahmed oli mun mielestä ehkä snadisti kyllä isompi, mutta näistä pisteistä mä en ole tuomari, mä en osaa näitä arvioida, että miksi, tai perustella, että miksi. Mutta ilmeisesti kuitenkin parempi paketti, ilmeisesti. Vaikka mielestäni kova paketti tuolla Ahmedillakin oli. Hopea ei ole häpeä. Mutta tämä on arvostelulaji, ja tässä katsotaan niin monia osa-alueita, että se on vaan hyväksyttävä sitten nämä sijoitukset, vaikka olisikin siltä tuntunut, että joku toisen olisi pitänyt voittaa. Tämän jälkeenhän yleensä aina se debaatti alkaa, että kenen olisi pitänyt voittaa ja niin poispäin. No niin, sitten tulee vaparit alle 90 ja onko tämä nyt Henri Halminen tässä? Siinä on tyylikäs, hieno, vähän Lee Labrada-maista, ollaan ala-asennossa, jalkojen varassa, ja sieltä noustaan tyylikkäästi ylös, hallittua, nättiä, ojentajaa vilautettiin siinä, rauhallinen liikehdintä, saa aina semmoisen fiiliksen, että sitä on ainakin harjoiteltu, sitä vaparia. No niin, siinä tuli nätti siirtymä, tuollaisia siirtymiä mä niinku kaipaan, ja tuollaisia asentoja, missä vähän mennään ristiin ja rastiin ja jalat menee niin kuin, no niin, siinä tuli tämmöinen pyörähdys, piruetti. Toi on hienon näköinen asento, ihan hieno. Pieni loksahtaminen olisi siinäkin ollut paikallaan, että se olisi niin kuin tavallaan jäänyt siihen. Mä aina sanon, että tehkää ne poset silleen niin, että siitä ehtii ottaa valokuvan. Eli se tavallaan, että pysähdyt siihen sen sekunnin, niin yleisö ehtii ottaa valokuvan siitä. Ja sitten palattiin alkuperäiseen asentoon. Aivan nätin näköinen. Ei yhtään huono. Ei yhtään huono. Vapari. Ihan siisti. Siisti vapari. Ja nyt sitten The Tank.
Olli Kemppainen, joka vei tämän sarjan kyllä. Katsokaa tuota lihasmassa. Tyylikäs. Kuoleman kurjet tuplattu, niin siihen oltiin vielä ala-asennossa, noustiin ylös ja leveä selkä. Ja katsokaa nyt tämmöistä siistiä siirtymää. Kädet teki jonkun asennon, kun käännyttiin toiseen suuntaan. Eli selin yleisö ja katsokaa tuota selkää. On kyllä mahtavan näköistä. Ja nyt jälleen taas se, niin kuin katsotte, niin verset tulee eteenpäin ja tänne yleisön päin ja saa sen selän näyttämään vielä kovemmalta. Ihan pientä semmoista, ehkä iholla semmoista snadia niin kuin nestettä, jonka saisi ehkä varmaan vieläkin kuivemmaksi. Että se täytyy aina muistaa, että tuolla takahuoneessa on hemmetin kylmä. Siellä on hankala pumpata ja saada kroppaa. Nyt on ehkä vähän tumma väri tässä. Menee vähän tummaksi tuo kuva. Ihan siisti vapari. Ihan siistin näköisiä siirtymiä ja rauhallista nättiä poseerausta. Oli näytti niitä parhaita puoliaan siinä. Oikein tyylikkään näköistä liikkumista siinä. No niin. Jälleen vähän saman näköinen kuin Ollilla, mutta toiselta puolelta. On se pieniä pyörähdyksiä, ne on semmoisia pieniä nyansseja, jotka saa sen vapaa-ohjelman näyttämään siltä, että se on oikeasti koreografia. Tämä on myös aika hauskan näköinen. Tässä, niin kuin mä useasti aina selitän, että tehkää niin, että jos etumainen jalka on, sanotaan, että oikea jalka on niin kuin tuossa edessä, niin tässä nyt esimerkiksi just on hyvä kääntää se oikea käsi tuonne taakse. Eli tässä tulee tämmöinen kierto. Ja nämä on just tämmöisiä hauskan näköisiä poseeroksia, jotka tuo sitä estetiikkaa esiin. Tuossa olisi voinut tehdä vaikka mitä vielä tuon lisäksi tuossa asennossa. Jalka menee ristiin, toi on kivan näköinen. Nyt otettiin pieni askel eteen ja saatiin siitä leveä selkä. Hauska siirtymä. Eli otettiin pieni askel ja tukijalka siirtyi tuonne eteen. Iso dynaaminen liike näytkö käsillä. Ja siitä siirryttiin vatsat ja reisi. Ja käsi meni hienosti just sieltä niin kuin kasvojen yli taakse. Tämä on just sitä semmoista klassista, tyylikästä poseerausta, mikä hauskan näköistä. Tässä oli nätin näköistä koreografiaa. Ja niin kuin huomasitte, niin hymyiltiin, oltiin läsnä olevan näköisiä, otettiin yleisöä. Että just tuollaista se pitää olla, hienon näköistä. No niin, valot lähti pois. Oliko tämä nyt ideakin, että valot lähti pois? Ilmeisesti. Nyt tuli tämmöinen hieno. Toi oli muuten aika hieno. Tuli tämmöinen silhuetti, josta oli nyt ideoitu näin, että Johannes sai tuommoisen valoshowkin siihen itselleen. No niin, tässä. Tätä mä tarkoitan. Nyt jälleen, tuossa äsken, niin siinä oli oikea jalka edessä ja vasen jalka oli polvimaassa. Nyt on oikea jalka polvimaassa ja vasen jalka on tuolla edessä, niin oikea käsi. Eli tässä taas jälleen kierretään tämä kroppa, eli ollaan niin kuin vastakkaiset raajat, vasen jalka, oikea käsi. Ja tässä tulee just se mahtava luukki tämmöistä hyvin klassista estetiikkaa, eli tulee tämmöinen kierto ja siinä saadaan tämä freimi näyttämään tosi mahtavalta, paksu selkä, lähtee tuolta latsi lähtee tuolta alhaalta asti kuin lepakon siipi ja tässä saadaan tämä takareisikin hienon näköiseksi tuohon, ton tyyppistä tykkään ja jälleen kerran, kun tähän pysäyttää, niin näyttää jälleen, vasen jalka on takana, oikea jalka on edessä, vasen käsi on edessä ja oikea käsi takana. Ja tästä tulee taas tämä kierto, joka luo taas upean freimin ja upean lihaksen estetiikan. Tämä on just sitä kaunista esiintymistä, mitä mä dikkaan ihan hirveästi.
isoja liikkeitä, niin kuin näette, isoja liikkeitä käsillä. Tossakin, kun tuo äskeinen tuplat edestä tuli, niin kädethän liikkuu laajassa kaaressa ja sitten se napsahdus. Eli tätä mä just puhun sitä, että se esiintymisen pitää olla tyylikästä, rauhallista, isoa, dynaamista liikettä käsillä ja se napsahdus. Niin kuin tuo siellä alle 70, niin olisi voinut niitä käsiä heilutella niin kuin isossa kaaressa, eikä vaan silleen, että se oli sellaista haparointia. Eli tämä on just sitä esiintymiseen panostamista ja harjoittelua. Toki kaikilla ei ole motoriikka siihen, mutta sille ei vaan voi mitään. Toisille laji sopii paremmin kuin toisille. Eikä tämä ole missään nimessä, mä en ketään ihmistä arvostele niin kuin persoonana, vaan pelkästään tätä lajia ja tähän lajiin kuuluvia asioita ja elementtejä, mitkä tekee sitten toisista voittajia ja mestareita ja toisista taas sitten suorittajia, jotka ei koskaan pääse sinne kirkkaampaan mitalliin. Johannes Loimo on kaksinkertainen Suomen mestari, eikä syyttä suotta. No niin, Pauli Pöyhiö. Hieno aloitus, lähdetään sieltä alhaalta, vähän niin kuin Terminator nostaa ylös. Jason Statham, tyylikästä, hienoa. Ja tässä jälleen rauhallista, katse kääntyy, katsotaan ylöspäin. Ja tässä jälleen, stop, katsokaa. Oikea jalka takana, oikea käsi edessä. Ja tässä on jälleen sitä kiertoa. Se, jos tässä asennossa nyt olisi toi oikea jalka ollut edessä ja vasen jalka takana, niin voin sanoa, että se olisi ollut ehkä hassun näköinen. Se ei luo sitä estetiikkaa, se luo semmoisen apuvamiehen liikehdinnän silloin. Sama käsi ja sama jalka hyvin harvoin näyttää hyvältä, jos ne on samalla suunnalla. No niin, siinä on, katsokaa, mahtavan näköistä käden liikettä. Tämä on just erittäin tyylikkään näköistä, katsokaa. Ja tässä on just tätä meikäläisen vanhaa, mä oon se plagioinut aikanaan Labradalta ja sitten tuonut sen omaan esitykseen. Eli tämä jalka ristiin ja sitten tehdään näitä tuplia. Nämä on vaan äärimmäisen esteettisiä asentoja. Hieno käännös silloin, että kädet on tuolla takana, josta päästään helposti sitten vatsata reisiposeen. Tyylikkään näköistä ennakointia. No niin, nyt oli hauska tuommoinen. Tässä oli vähän semmoista Kevin Leveron-maista liikehdintää. Hienon näköinen. Todella tyylikäs. Todella hieno esitys Paulilta. Vapari oltiin harjoiteltu, tuunattu sitä hienoksi. Tämä on just sitä kehonrakennusta parhaimmillaan. Varmasti kuuntelijat siellä niin kuin näkee sen, mistä mä, ja ymmärtää, mistä mä puhun, että mikä tässä niin kuin se on se juju. Mikä saa sen vapaa-ohjelman näyttämään hyvältä. Ja sun ei tarvitse olla edes mikään asiantuntija, niin kun sä näet, että hei, toi näytti paremmalta kuin toi toinen. Ja sitten ihmetellään, että miksi. Niin se on ne pienet asiat siellä. Ne upeat liikehdinnät ja ne harjoitellut siirtymät. Että sitten semmoinen minimalistinen esiintyminen, missä katsotaan maahan varpaisiin, eikä niin kuin, on vähän semmoinen miettelijän näköinen se vapaa-ohjelma, niin se auttamatta jää jalkoihin näille hienoille esityksille. Ja tässäkin nyt kun siirryttiin selkää yleisöön päin, niin se oli semmoista tepastelua sinne, ei minkään näköistä siirtymää. Ja siis mä en sano, että se aina vaatii sitä. Mutta sanotaan näin, että sitten pitää olla taas semmoinen supertankkeri ja saada sitten se illuusio, että minä hänen turhaa käsiäni heiluttele tässä. Et ei kaikille sovi tuommoinen balettimainen kaunis liikenne. Joku Markus Ruuli, niin se voi siellä vaan tepastella ja kääntyillä. Mutta katsokaapa Markuksenkin vapareen, niin kyllä siellä vaan. Siinä oli hyvin minimalistinen ja mun mielestä tuossa olisi voinut tehdä niin paljon muuta ja näyttää tuota mahtavaa massaa lisää ja ottaa pisteet. Mun täytyy sanoa, että mä en ihan ymmärrä edes, että miksi ei panosteta tohon, koska ihan yhtä lailla voi sanoa, että en mä vitti panostaa siihen kireyteen, kun mä en jaksa. Että jos tavallaan niin kun kireys on yksi kriteeri, esiintyminen on yksi kriteeri, niin minkä takia sit panostaa niin kun yhteen kriteeriin, mutta sitten ei toiseen. Että niin kun
tehdäänkö tämä tahallaan, vaan tehdäänkö tämä laiskuuttaan vai mitä. Mutta kyllä noi vaparit ja poseeraukset ja muut, niin siis niitä voisi hioa niin kuin loputtoman paljon. Ja sitten kun toiset ei niin kuin näe vaivaa juuri lainkaan, niin se tuntuu hassulta. Että miksi ei? Jos nähdään se vaiva, että puoli vuotta kärvistellään ja revitään kondista kuntoon, ja sitten se niin olennaisin osa, eli se esiintyminen, niin jätetään puolitiehen, niin se on niin kuin, se on suoraan tyhmyyttä mun mielestä. En vaan voi ymmärtää sitä. No nyt tässä on hauska, nyt Johannes on enemmän yleisöön päin, ja tässä niin kuin näkee, että kun taas Olli on taas enemmän kiertää, niin se näyttää siltä, että toi etureisi näyttää hoikemmalta. Tässä nyt niin kuin Johannes tekee tosi hienosti, että se tavallaan on nyt enemmän klassisessa. Ei liikaa sitä kiertoa. Että pysyisi niin kuin nimenomaan siinä tuomareihin päin. Mutta välillä toki se on hauskaa niin kuin kikkailla noiden poseerausten kanssa. Ja tehdä vähän eri lailla asioita. Tässä nähdään kyllä, miten hienosti nuo pojat poseeraa. Kyllä tuossa on niinku hyvännäköistä asentoa. Kaikilla loksahtaa hienosti. Olli ja Johannes tietysti niin on nyt niitä ennakkosuosikkeja. Pauli yllättää kyllä loistavasti tuolla kondiksellaan ja esiintymisellään. Olen erittäin iloinen Paulin puolesta. Mielestäni Pauli on niin kuin kehittynyt paljon ja pitkän tauon jälkeen niin sai kyllä hienon kondiksen. Tuo hauska toi Ollen vatsetta reisi, kun se on noin sivuttain. Mutta ei laisinkaan huono. Sillä saadaan se luukki, että kun Johanneksella esimerkiksi on super paljon kapeampi toi vyötärö ihan luonnostaan, siis se on ihan geneettinen, ja oli ollut vähän paksumpi toi vyötärö, niin tuolla sivuttain poseeraamisella, niin se kyllä luo sen illuusion, että se kapenee, ja se on kyllä poseeraus teknisesti erittäin fiksusti ja hienosti tehty. Että ottaa vaikka sit takkiin siinä sen yhden jalan hoikkuuden osalta, mutta sit taas tuossa leveäselkäposessa, niin siinähän se tulee ilmi, että ei se jalka missään nimessä ohut ole. Vaikka siinä posessa ehkä illuusio. Ollilla on paksumpi yläkerta kuin Johanneksella. Johanneksella tässä on klassisempi. Jalat Ollilla on snadisti paksumpi. Tässä nyt selkeästi niin kuin Ollin massa jyrää Johanneksen klassisuuden, klassisemman luukin edelle. Mutta niin kuin sanoin, niin Johannes vaan ottaa sitä massaa nyt sitten vaan lisää ja ensi vuonna räjäyttää taas pankin ottaa revanssin. Erittäin nätin näköistä kyllä toi Johanneksen poseeraaminen. Se on kyllä niin kuin ihailtavan näköistä. Ihailtavaa hallintaa, ihailtavaa keskivartalon hallintaa. Ja mä voin sanoa, että toi on sairaan raskasta. Vedät hapet veke ja puristat lihaksia, ja lihakset vaatii sen, on kyllä kova toi haueksi Johanneksi, hurjat pallurat, ei voi sanoa, että ei patin pattia, terve mies ei patin pattia, ja tää on siis legendaarinen huudahdus yleisöstä joskus 90-luvulla, joku oli yleisöstä huutanut jollekin kisaan, ja nyt en muista suurin piirtein, kukahan se nyt muistaa, en tiedä kuka se muistaa. Joku oli huutanut yleisöstä jollekin kisaan, joka ei tullut lavalle, että terve mies ei patin pattia. Ja koko yleisö oli revennyt nauramaan. En tiedä, että oliko tämä niin kuin kettuilua vai oliko tämä vaan hauska läppä, mutta se on jäänyt elämään tämä lausahdus kyllä. Virtamo Jouni varmaan muistaa. Paulin noin epäkkäät on kyllä järkyttävän isot. Paulin epäkkäät on semmoinen, että ne vois
ne on niin sanottuja irtoepäkkäitä, että Pauli ottaa ne aina illalla pois, kun menee nukkumaan. Ja sitten aamulla naksauttaa ne takaisin päälle. Ne on tämmöiset irtonaiset patukat. No niin, mennään nyt tästä tuonne palkintojen jakoon. Tiedämme jo vastauksen, tai tiedämme jo tuloksen, koska suurin osa, jotka on tämän kisan nähnyt, niin tietää jo, että Kemppasen Olli tämän voittaa, mutta katsotaan tämä nyt nopeasti läpi. Pointti tällä videolla oli pelkästään tämä, että meikäläinen antaa oman arvostelunsa näistä kisaajista, oman 5 penniä, senttiä. 5 cents. Penny of your thoughts. No niin, ja sitten sieltä tosiaan Tomi Hämäläinen, 6. Tomi päätti lähteä pois. Ei Tomi tuohon takaisin nyt. Se on vielä hetki tuossa, niin otetaan sen loppuvalokuva. Kädet, iso käsi ja loppuvalokuva. Henri Halminen, 5. Henri oli kyllä nätissä kunnossa, täytyy sanoa, että Henri, älä mene sinne. Henri, tule tänne näin. Tänne oikealle laidalle. Kiitos, Henri. Siihen, hyvä. Siihen seisomaan. Toni Perkkiö meni valmiiksi sinne oikealle paikalle. Kokenut kisaaja. Tietää kyllä, minne mennään seisomaan. Mä en tiedä muuta paikkaa kuin tuossa keskellä, kun mä kisaan, niin mut aina kutsutaan sen keskelle. Ai, ai, ai. Olipa huono vitsi. Mutta totta. No niin, ja Pauli tuli siis 3. Hieno sijoitus, koska toka ja ykkösiä oli ensimmäinen ja toinen sijan kaverit ovat niin kovia, että niitä on vaikea voittaa. Ja siellä. Humble in defeat. Johannesta varmasti harmittaa, mutta kun Johanneskin kirjoitti tuolla mun mielestä Instassa, että ei voinut hävitä paremmalle kaverille, että suo kyllä Ollille tämän voiton, koska Olli on tehnyt hirveän työn ja kyllä täytyy sanoa, että Olli on kyllä kehittynyt aivan järjettömän paljon. Katsokaa noita latseja, se on kuin Dorian Yates seisoisi siellä taustalla. Katsokaa noita latseja. Onneksi olkoon, Olli. Ansaittu voitto. Vaikka jotenkin näytti siltä, että pikkasen rupesi kerää nestettä yläkertaa, mutta täytyy aina muistaa, että on rankka kisa ja kroppa reagoi niin herkästi kaikkien muutokseen ja stressiin, niin kaikista huolimatta Olli, onneksi olkoon, kultaa. Ja onneksi olkoon kaikille muillekin kisaille ja sijoituksille ja finalisteille. Ja Johannes siis ei voi sanoa, että olisi ollut huono kisa. Erittäin upea vapari, upea fysiikka, 2-kertainen Suomen mestari. Ajattelen niin päin, Johannes, että sä olet 2-kertainen Suomen mestari. Olli on toistaiseksi vain 1-kertainen Suomen mestari. Olipas huono vitsi jälleen. Tämä alkaa olla, kato, tämä juttu alkaa olla niin väsynyt jo meikäläiseltä, että vitsitkin on sen mukaiset. Yksinkertainen nyssis, joo. No niin, ja sitten mennään raskaaseen ja vapareihin. Ja tämä on mielenkiintoista. Katsotaan tämä ja palkintojen jako ja overall ja sen jälkeen Mika kiittää kumartaa. Toivottavasti olette viihtyneet, mutta nyt vielä raskaan sarjan finalistien vaparit. Ja tässä taitaa olla nyt tämä, itse kun mä en näitä nimiä muista, olisiko tämä nyt se Tarmo Madison? Taitaa piolla. Ei tämä Tarmo Madison tietenkään. Voi helvetti, mä oon kyllä huono. Eihän tämä nyt ollut se Tarmo. Tämä oli vissiin toi Esa-Pekka Tuura.
Joo, ehkä sen kannattaa katsoa sitten se Miken video, koska mä nyt en näitä nimiä muista, kun mä olin huono nimissä. En mä muista kuin muutaman tyypin tuolta, jotka ovat niiltä ajoilta, kun minä olen itse kisannut. No niin, ja nyt nähdään jotain hienoa. Hallittavasti musiikkia nyt ei nähdä, mutta katsotaan tätä koreografiaa. Katsokaa nyt tätä hidasta liikehdintää, miten tässä vähän mennään tolleen niin kuin klassisesti. Mielestäni joku Labrada teki tällaisen vastaavan käännöksen siinä asennossa. Ja niin, sitten yleisö hiljaa, mestari poseeraa. Just noin tämmöistä niin kuin slowdown-juttua. Hienoja tommosia käännöksiä ja käsien liikkeitä ja tommosta jopa balettitanssimaista tyylikästä liikehdintää. Ja just tosiaan, että se hidastuu, se asento hakee ja naps sieltä tulee. Ja sitten taas jalka siirtyy taaksepäin ja käsien dynamiikka. Tää on niinku Matiasta parhaimmillaan, miten Matias osaa käyttää sen rytmittämisen oikein, että se niinku hakee sen asennon silleen, että aivan kuin filmiä oltaisiin hidastettu. Ja ilmeet, olemus ja kaikki on hyvä. Loistavaa. Ei missään nimessä huono esitys. Vaikka Matias mulle laittokin viestiä, että jos arvostelet vaparini, niin omasta mielestään hänellä se taimaus ei mennyt ihan kohdilleen. Että hän ei itse ollut juurikaan tyytyväinen, mutta kyllä minun mielestä näytti oikein hyvältä. Varsinkaan kun ei kuulunut musiikki, niin ei voi sanoa ollenkaan taimauksesta yhtään mitään. Jaha, ja sitten tässä on tämä Jarkko. Rauhallista. No jalat on kyllä vakuuttavat. Vakuuttavat mötikät. Selkä on kans hienon näköinen, paksu kuin kuplavolkkarin konepelti. Näin semmoinen Vilposen Timomaista selkäosastoa. Napalmi Vilponen. Vapari nyt on mun mielestä aika minimalistinen. Että ehkä se sopi hänelle, kun tuohon luukkiin, niin se on vähän semmoinen niin kuin vähän semmoinen moottoripyörän jengimäinen luukki, niin tämmöinen goatee ja ilmeetön kivikasvo, niin se ehkä sopii tuommoiseen. Itse olisin siihen kyllä tuonut mukaan jotain muutakin, mutta ja Tommi. Tommilla tuo esiintyminen kyllä hallussa. Katsokaa nyt sitä Tommin just tätä hidasta ja sitten loksahtaa. Ja naps. Noin, tota mä tarkoitan sitä, miksi tuomarikin näkee, milloin se niinku. Ja tästä nyt tietysti kun kuulisi sen musiikin, niin miten tärkeä musiikin ja elehdin ja liikkeen, sen mimiikan merkitys on sitten siinä sen musiikin kanssa, että se syö niin kuin puolet tästä koko hommasta, kun ei kuule sitä musiikkia, mutta ei voi mitään. Ei voi ottaa sitä riskiä, ja Mike ei voi ottaa sitä riskiä, että taas sitten YouTubeen löydä copyright-claimit. Mutta just tuommoista käden liikkumista, ne pienet yksityiskohdat, jotka merkitsee yllättävän paljon. Sitä ei niin kuin välttämättä yleisö niin kuin hiffaa tai osaa niin kuin yleisö ei osaa sitä niin kuin sanoa ääneen, että mikä siinä vaparissa oli siistiä, mutta joku toisen vapari näyttää hyvältä ja toisen vapari ei näytä hyvältä, niin mä taas sitten ammattilaisena osaan tämän, niin kuin, tämän asian sanoa, että se on just nämä pienet yksityiskohdat. No niin, sitten kyseessä on Pikkalan Timo. Siinä on kyllä paksua lihaa herralla. Katsotaan, miten tuo esitys menee. Ja Tomi ja Timo on siis jo Mastersit käynyt tässä vaiheessa jo läpi. Ja
rauhallista, nättiä liikkumista, pientä siirtymää. Et siinä on tommonen klassinen tyylikäs asento. Jälleen kierto, toinen jalka takana ja vastapuolen käsi edessä. Kireys on kohillaan, kun perse heittää niin järkyttäville säikeille, että siitä voisi soittaa sointuja noilla säikeillä. Säveliä voisi soittaa noilla säikeillä. On kyllä kovat lihaspaineet. Erittäin nätti paketti kyllä. Erittäin nätti paketti. Tuomarelle varmasti hankala arvosteltava, kun Timo esimerkiksi on lyhyempää runkoa, paksua lihaa, ja sitten on Matiasta, joka on pidempi ja klassisemmalla fysiikalla. No tässä tuli tämä Tarmo Madison. Pahoittelin, että erehdyin henkilöstä. Tarmo on kyllä ihan hyvä poseraamaan. Ehkä sadisti, niin kuin mä sanoin, ne hartiat, olkapäät saisi olla alempana, että se ei olisi semmoinen niin kuin, se ei näyttäisi siltä, että olkapäät olisi koko ajan tuolla korvissa kiinni. Niin sen jos Tarmo saa korjattua vielä itselleen, että ei nosta olkapäätä liian ylös, niin luukki paranee vielä entisestään. Siinä tehdään just näitä, mitä itsekin useasti teen, just sitä jalan siirtoa takaposeissa toisen eteen ja sitten askelia toisen eteen toiselta puolelta, ja se on kyllä hyvän näköistä. Tässä olisi pitänyt muistaa toi taaempi käsi laittaa koukkuun, se jäi hassusti suoraksi. Tässä oli hyvä, että tehtiin tämä asento näin päin, että näyttää rintaa, koska nyt on taas vasen jalka edessä. Tässä on hieno freimi tässä sivuttain, koska on niin kapea toi vyötärö, se on hienosti näyttää. Ja sitten toi tatuointi itse asiassa vielä luo sellaisen luukin, että se on vielä kapeampi, mitä se on. Semmoinenkin havainto vielä tässä. Tuleeko sieltä vielä vaparia? Ei, tulee. Ei, pojat tuli nyt finaaliin. Ja tässä nyt sitten ratkeaa se, että tuo Kemppäsen Jarkko voittaa. Jotenkin vaan itse niin kuin koen, että ihan täydellinen balanssi tuo Jarkolla ei siinä mielessä ole, että kun jalat on niin voimakkaasti ylikehittyneet versus kädet, niin siinä ihan niin kuin, jos nyt ihan oma mielipiteen saan sanoa, niin käsiin kaipaisi ihan pikkasen lisää massaa. Jos katsotaan esimerkiksi tuon Pikkalan Timon käsiä, niin siellä on niin kuin jalka- ja käsiosasto niin hyvässä balanssissa, kädet on paksut ja isot, niin mun mielestä kun jalat on noin dominoivat, niin se kokonaispaketti kärsii mun mielestä tosi pahasti, kun käsissä ei ole niin riittävästi koko ajan. Jos katsoo niin kuin Heinosen Tomminkin luukkia, niin Tomilla taas ei ole niin kuin selkeitä heikkouksia missään, se luo hyvän paketin. Ja Tomin kireys on hyvä, mutta tässä nyt ilmeisesti kuitenkin Tomilla ei riittänyt toi, koska Tommi tuli tässä finaalissa viimeiseksi. Mutta joo, mä en osaa sanoa, miten noi arvostellaan. Noi, mun mielestä Matias olisi hyvin voinut Timon kanssa olla, niin Pikkalan Timo olisi voinut hyvin voittaa tämän kisan, ainakin omasta mielestäni. Nyt ne pojat ihmettelevät, että mihin te nyt haluatte meidät? Matias olisi tavallaan voinut ihan hyvin jopa voittaa tämän kisan. Tietysti tuolla lihasmassalla ei nyt pärjännyt sitten taas. Mutta kireys oli kohdillaan, nätti kokonaispaketti. Mä en osaa sanoa. Mä luojan kiitos, mä en ole tuomari, koska mä sitten taas kiinnitän huomioita enemmän siihen kokonaisuuteen. Ja se, että jos on kova selkä ja kovat jalat, mutta sitten taas niin kun selkeitä heikkouksia, niin se rikkoo sitä kokonaispakettia taas mun silmään niin, että se
se balanssi ei ole siellä. Ja mun mielestä ehkä kovin balanssi on tosta, mun mielestä tässä porukassa, niin kylläkin tuolla Timolla. Pikkalan Timolla on mun mielestä kaikista kovin balanssi. Ja tietysti Matias, mutta taas Matias häviää taas sitten tässä massassa tässä kohtaa. Että mä en osaa sanoa kyllä tässä kohtaa, niin kun en olisi pystynyt laittamaan näitä poikia niin kun paremmuusjärjestykseen. Et tossakin niin kun mun mielestä Jarkolla, niin Snadiste on nesteiset noi reidet, vaikkakin järkyttävän paksut, niin tota, siinä olisi voinut olla vielä kuivempi toi kunto. Mutta en tiedä. En osaa sanoa, mikä tässä loppupeleissä niin ratkaisi sitten sijoitukset. Olisi kiva nähdä tuomarikortit ja katsoa, että miten paljon hajontaa siellä on tullut, koska tämä on vaikea arvosteltava, kun on selkeästi massiivisempia kavereita samassa sarjassa ja sitten on taas niin kuin pitkää ja hoikkaa, klassisempaa fysiikkaa. Mutta joo, Tommi tuli siis kuudenneksi näissä karkeloissa tässä yleisessä sarjassa. Ja sitten tuli Esa-Pekka Tuure viidenneksi. Ja ilmeisesti massa nyt vei tässäkin, koska Matias oli neljäs. Mutta tämä on nyt se raskas sarja, ja niin kuin mä sanoin, että tämä on hankalaa arvosteltava varmastikin, mutta kyllä tämä Matiakselle varmasti on se sarja, missä kisataan, koska se alle 90 vedättäminen, niin se aina syö sitä lihasmassaa. Että nyt vaan niin kun on lihastalkoihin, sitä massaa nyt yläkertaa vielä oikein niin rutkasti, oikein semmoinen niin kuin, ei tietenkään mitään semmoista läskibulkkia kannata vetää, vaan semmoinen, että niin kuin taktista treenaamista yläkertaan ja skippaa vaikka parit jalkatreenit, koska nuo jalat on jo kovat. Mutta siis ei missään nimessä niin kuin Matiaksella niin kuin huono sarja eikä mitään hävettävää kyllä. Kaikin puolin hieno show. Ja Timo Pikkala siis kolmas. Ja mä olisin kyllä Timon saattanut kyllä nostaa ylemmällekin sijalle, mutta se olen vain minä. Tarmo Madison toinen ja sitten tuli mainoskatko. Daredevil juo kahvia. Ja toinen kemppainen tänään. Oho, mitäs tässä tapahtuu? Stop. Ja vähän niin kuin puskista, koska ilmeisesti kukaan ei osannut odottaa tämän herran voittoa. Saatika sitten, että tämä herra vei overallin, mistä voidaan keskustella vielä lisää, koska omasta mielestäni se olisi pitänyt mennä tälle toiselle kemppaiselle, mutta en ole tuomari, kuten olen monesti sen jo sanonut. Mutta minun mielestä Ollilla olisi ollut parempi kokonaisuus, jos overallikin saa. Mietitään. Siinähän ei ole absoluuttinen lihasmassa se ratkaiseva tekijä, vaan suhteutettu massa omaan pituuteen. Ja sitten, mitäs sieltä nyt vielä tulee? No niin, no nyt tuli se overall-kisa. Eli tässä on jokaisen, overall-kisa on niin sanottu voittajien voittaja. Jokaisesta painoluokasta, jokaisen painoluokan voittajat kisaavat sitten overall-pystistä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tässä pitäisi tuomareiden niin kuin arvostella sitä suhteutettua lihasmassaan, koska tässä ei painoluokilla ole merkitystä siinä mielessä. On jopa voittanut pienemmänkin painoluokan kisaajia, kuten 80 kisaajia, kuten esimerkiksi minä, niin overallin parikin kertaa. Ja enhän minäkään esimerkiksi alle 80 kisaajana niin ole pystynyt massaltani pesemään ketään raskaan sarjan kisaajaa, mutta tässä kohtaa pitäisi nimenomaan pystyä se arvostella sitä kokonaisuutta.
ei vain puhasta lihasmassaa, vaikka valitettavasti se menee aika lailla myös tuolla ammattilaistasolla, että, tai ei ammattilaistasolla, vaan tuolla kansainvälisellä tasolla, että niin jos nyt tuossa katsoo tuota tuplat takaa, niin kyllä mun mielestä Ollin paketti on pirun kova. Jos katsoo käsiä, jalkoja, selkää, olkapäitä, niin tuossa ei niin kuin, olisi mun mielestä mitään epäselvää, että Olli veis. Tosin tätä kun katsoo tätä tallenteesta, niin en osaa sanoa yhtään mitään, millä se todellinen kunto näytti sitten siellä eturivissä tuomareiden näkökulmasta. Että sitten se on tietysti hankalaa sanoa näin täältä ruudun takaa yhtään mitään, mutta mun mielestäni Kemppaisen Olli olisi pitänyt ottaa heittämällä toi overall, koska niin täydellinen kokonaispaketti Ollilla on tässä porukassa. Eikä missään nimessä tuo 80 kaverikaan niin kuin huono ole. Erittäin nätin näköinen tuota kunto. Selkä ainoastaan, että se on, tuossa tietysti poseerausteknisestikin voi yrittää tehdä sen selän tuplot takaa, niin taittamalla enemmän sitä alaselkää, kuten tässä nyt on aikaisemmin puhuttu paljon. Oli freimi vaan on niin rajun näköinen, se on semmoinen brutaali X-malli paksujen hauisten ja massiivisten olkapäiden kanssa, että mun mielestä olisi pitänyt kyllä olla se valttikortti tuossa kohtaa. Mutta overall meni kuitenkin tuomareiden mielestä oikealle henkilölle varmastikin, eli Jarkko Kemppainen otti overallin ja onneksi on. Olli sai ilmeisesti sen Most Muscular-palkinnon ja siinä on overall-voittaja. Todennäköisesti varmaan sitten, jos olisi nähnyt livenä ja läheltä, niin olisin ajatellut asioita toisella tavalla, mutta itse olen sitä mieltä, että tuota, Ollilla kokonaispaketti oli mun mielestä kisan kovin. Ja kyllä tuo Pikkalakin oli mun mielestä erittäin kova. Matias Niemelle tietysti tuo esiintyminen oli tosi mankea. Ja Johannes Loivan esiintyminen yksi hienoimmista vapaa-ohjelma. Erittäin kaunis. Klassinen malli. Hei, minäpä kiitän tässä kaikkia katsojia ja jaksoitte olla tässä messissä. Ja Mikelle iso shout out tästä striimistä, koska kovan työntekijä ja jakso lähettää tämän lähetyksen kaikille kotikatsomoihin tähän korona-aikaan, niin näitä tämmöisiä etäjuttuja. Se alkaa olla jo ihan normaalia, kun kaikki vaan tekee asioita kotona, niin nytkin katsottiin kisat kotona. Ja ei muuta kuin käykää tsiikaamassa, mä laitan blogiin myös nuo tulokset, käykää katsoa sieltä niitä tuloksia. Ja pistäkää peukkuun pystyyn, jos tykkäsit tästä meikäläisen turinatuokiosta ja arvosteluista, ja saa kommentoida. Ja käykää myös siellä pakkiksella, mä laitan linkin pakkiksen galleriaan ja löytän linkin pakkiksen tuohon SKL:n kisaketjuun, niin käykää sielläkin antamassa omat kommenttinne ja krediitit Mikelle tuosta kovasta työstä. Ja ei muuta kuin kiitos vaan kaikille ja laitetaan uusia videoita tulemaan sitten, kun laitetaan. Yes, eipä muuta kuin hyvää päivän jatkoa kaikille ja pitäkää itsenne terveinä. News is out.